maanantai-iltaa, pitäisikö jopa sanoa vähän normaaliakin parempaa maanantai-iltaa. Meillä tänään Urheilukanavan live-ottelussa FC Lahti ja Kuopion Palloseura vastakkain. Kuninkaan paluu on tämän ottelun alaotsikko. Meillä on myöskin studiossa reilu viikon tauon jälkeen Tero Karhun paluu, mutta ehkä tänään Litmanen on kuitenkin isompi juttu. Joo, mä luulen, että se vähän ajaa tässä ohi. Joo. Okei, katsotaan sarjataulukkoa ennen tämän illan kamppailua, koska jos joskus voi sanoa niin nyt, että panosta riittää molemmissa päissä. Kuopion Palloseuran tilanne meni kummasti tukalammaksi tuon Kotkan eilisen voiton jälkeen. Joo, tietyllä tavalla kyllä, mutta sitten Mariahamina tuossa noin 3 pisteen päästä. Mä näkisin, että savolaiset niin kuin nyt on päättänyt, että ne painaa Mariahaminasta ohi. Mariahamina mun mielestä tässä on tällä hetkellä jotenkin tukalimmassa tilanteessa, mun pampereissa ainakin. Keulilla on mielenkiintoista, se on tosi tiivistä. Inter vaan painaa menee 4-0 Hakaa dunkkuun, se on aika kova. On ehdottoman kova, ja Lahdella tilanne on tosiaan se, että kun Haka ja Mypä eilen kompuroivat, niin se sopii kyllä Lahdelle, ja tänään voitolla edelleen erinomaisen hyvin kärkikahinoissa mukana. Kannattaa huomioida, että myös HJK ja VPS pelaavat tänään liigaa. Itse asiassa ottelu on juuri lähtenyt käyntiin ja seuraamme tuon ottelun etenemistä tämän lähetyksen aikana. Seuraavaksi katsotaan, miten joukkueet ovat pelanneet ennen tätä iltaa. FC Lahdella, onko vähän Ilkka Mäkelämäisesti hyvin pieniä maalilukemia? Ei me paljon omiin, toisaalta ei nyt mitään hirveätä ilotulitusta toiseenkaan päähän. Joo, Mäkelä on saanut joukkueen puolustuspelin toimia ja myöskin Hietanen laidalla on ollut hyvässä vedossa, Rafael, hyökkäyspelaaminen, vastaiskut, ne on tuottanut pisteitä, että näyttää aika hyvältä. Ja sitten Kuopion tilanne. Siellä on aika hurlum heitä ollut, savolaista ilottelua viime peleissä. Joo, kyllä siellä on Bantsan ryhmä hiki noussut hattuun, kun ne on väliin kattonut. Mutta nyt on niinku positiivinen tendenssi taas päällä. Et ihan hyvä meininki. Kupsi on vähän vaihtanut systeemiä. Pelaa aika samanlaista futista tällä hetkellä kuin Lahti. Mä luulen, että sillä ne tulee jatkaa tänään 4-3-3. Ihan 2 hyvää peliä alla. Joo, taktiikat nähdään ihan pienen hetken kuluttua, mutta otetaan vielä ruudulle meidän pointtimme tämän illan ottelusta. Kas kummaa, Jari Litmanen otetaan isosti esiin ennen kello 19 alkavaa ottelua. Ja totta kai sitten myöskin taktiset muutokset. Mitä tämä tuo Kuopion peliin ja toisaalta mitä muutoksia Lahden peliin? Näistä asioista keskustellaan vielä seuraavan 25 minuutin aikana. Mutta nyt käydään pistäytymässä jo Lahden hiihtostadionilla. Tuomas Virkkunen selostajamme on nimittäin siellä kopissa valmiina. Mites Virkkunen, onko Kuninkaasta jo näköhavaintoja Lahdessa? On, kyllä on. Ja aina se on yhtä sykähdyttävä ja hieno näky, varsinkin täällä Suomen kameralla Jari Litmanen nähdä. Ja siellä mies on ottanut nyt viimeisen puolen tunnin verran lämpöä Lahden stadionin nurmella. Ja ottipa vielä kaiken lisäksi hetki sitten aloituskokoonpanonkin kanssa lämpöä. Se ei kuitenkaan tällä kertaa tarkoita sitä, että Kuningas olisi avauskokoonpanossa, vaan Jari Litmanen on tänään vaihtopenkille ja tutulla. Legendaarisella numerolla 10 odottelee sitten vuoroa, ja sellaisia huuja täältä on Lahdesta kuulunut, että Litmaselle tulisi tänään ainakin sellaiset 30 minuuttia mahdollisesti heti toisen puolien alkuun. Joten näistä elementeistä, totta kai muutoinkin ottelu Lahti Kups on mielenkiintoinen, mutta eiköhän se kaikille ole aika lailla selvää, että katsellaan nyt tämä ensimmäinen 45 minuuttinen ja nautitaan sitten siitä jälkimmäisestä 4-5. Näin teemme, Tuomas, aivan varmasti. Ehkä se on kuitenkin hyvä, että Tuomas Virkkunen ei juoksi aloituskokoonpanon kanssa kentällä, vaan on nimenomaan siellä selostuskopin puolella. Mä luulen, että tämä on meille kaikille tänä iltana parempi. Seuraavaksi joukkueiden avauskokoonpanot. Aloitetaan FC Lahdesta. Se on siinä. Tero, mitä sanot? Joo, ei mitään yllätyksiä. Veltheim jatkaa tuossa noin ja Kortet tulee varmaan vähän hyökkäävämpään rooliin pelaa. Hänninen, joka on pelannut aika paljon keskellä laidalla. Haare Vanninen, oikeastaan hyvin paljon samaa kuin oli silloin 2 viikkoa sitten, kun Lahteen täällä Kotkaa vastaan katteltiin. Hietanen, mielenkiintoista. Silloin oli ihan liekeissä, että pystyykö jatkaa siitä. Pelannut muutenkin hyvän kauden, että kovat on odotukset ainakin tästä ottelusta. Kainu, Rafaelin kärkiparina. Se nyt on aika selvää, että jos ja kun Litmanen kentälle tulee, niin hän menee tuonne ylös.
meneekö Kainu sitten laidalle vai tuleeko kokonaan pois? Onko tähän mitään veikkauksia? Se vähän riippuu pelitilanteesta, että on tietysti mahdollista, että ne heittää 4-3-3:eenkin, jos ollaan esimerkiksi tappiolla siinä vaiheessa, niin Litmanen saattaisi tulla pelaamaan siihen kärjen taakse. Sitten voi olla, että Kainu menee laitaan, Hänninen vaihtoon ehkä keskelle, näitä on kymmeniä vaihtoehtoja, mutta Litmanen tulee joka tapauksessa ylös, se on ihan selvä homma. Ja sitten Kuopion Palloseura. Muutoksia sielläkin tai uusia kärkipään nimiä. Antti Hynynen, taitaa olla kolme treenit takana ja nyt sitten suoraan avaukseen ja piikkiin. Erinomainen pelimies, seurajohto on hereillä Kuopiossa. Ehdottomasti ja varmaan niin kuin kova näytöhalu, että siihen kannattaa pistää pikku tähti tuohon eteen, että seuraa häntä. Aika perussetti sitten. Ogoduga, tosi hyvä pelaaja, että sieltä voi tulla mitä vaan. Kaveri on niin kuin loistava ohittaja, taitava, mutta nämä samat temput saattaa tapahtua sitten omassa 16 boksissa, mitä tapahtuu siellä vastustajan päässä. Et arvaamaton myöskin omalle joukkueelle. Ihan tuttu Hartikainen Kinnaslampi tuossa keskellä. Siinä on fysiikkaa ja voimaa ja kokemusta. Kyllä mä odotan Kupsilta enemmän, missä ne tällä hetkellä niin kuin hiihtelee. Joo, kyllä toi antaa lupauksia jälleen hyvästä pelistä tälle illalle. Pepe Jürgensson Lahden hiihtostadionilla myöskin valmiina. Totta kai meitä kaikkia kiinnostaa, miten valmentajat ajattelevat tämän illan ottelusta, sillä nyt on ehkä vähän enemmänkin pelissä kuin vain ne 3 liigapistettä. Aluksi FC Lahden päävalmentaja kertoo näkemyksiään ennen kaikkea numero 10:stä Jari Litmasesta. No, pelaako Litmanen tänään Lahden peliä vai pelaako Lahti Litmasen peliä? No toivottavasti Jari on ehtinyt sopeutua muiden pelaajien osaamiseen ja tekemisiin ja tietää, mitä he osaa ja minkälaista peliä kannattaa pelata. Ja ilman muuta se on helpompi hänen suhtautua 10 muuhun kuin se, että 10 muuta yrittää tavallaan sopeutua hänen pelaamiseen. Että ilman muuta. Jari on aika monta kertaa tämmöisessä samanlaisessa tilanteessa ollut mennessään uuteen joukkueeseen. Ihan ensimmäistä kertaa ei ole tällaisessa tilanteessa, että joutuu hyppäämään ikään kuin liikkuvaa junaa. No sulle tämä on tietysti vähän uusi tilanne, kun Litmanen pelaa joukkueessasi. Kuinka suuri rooli sinulla on ollut siihen, että Litmanen yleensä nyt pelaavassa miehistössä on? No ei varmasti sillä tavalla kuka voi ottaa sitä roolia muuta kuin Jari itse, että se on hänen omasta harkinnastaan ollut kiinni nyt, että jatkuuko uraa vai ei. Ja nyt ollaan tähän päädytty. Et siinä mielessä hyvä, että kun hän on kuitenkin muutaman reilu 2 viikkoa ollut meillä harjoittelemassa ja sitten toisaalta meidän sarjatilanne on kuitenkin varmasti myöskin hänen kannalta ihan mielenkiintoinen, niin jos tilanne olisi joku toinen, että meidän harjoitukset olisi hirveän huonoja ja me oltaisiin taistelemassa tippumista vastaan, niin todennäköisesti kiinnostus pelata tässä joukkueessa olisi pienempi. Mutta Lahti ei tässä tarjoa ikään kuin Litmaselle mahdollisuutta paluuseen, vaan nimenomaan Lahti hänet haluaa. No joo, ilman muuta näin, ja tietysti ei ole varmaan ainoa veikkausliigaseura. No kohta nähdään kuinka käy ja pelaako Jari sitten vai? No kyllä Jari pelaa tänään, sen voi ottaa jo nyt. Okei, kiitoksia, onneen peliin. Kiitos. Niin, tilannehan on nyt se, että kun Kotkakin otti voiton, niin tässä pitää teidänkin pikkuhiljaa katsella taaksepäin, eli Kotka on tulossa. Niin, tämä on jalkapallo, jokainen huolehtii omista asioista. Ja niin kuin sanotte, kyllä Kotkakin tulee voittaa otteluita ja kyllä mä uskon, että mekin tullaan voittaa otteluita vielä tämän kauden aikana. Minkälainen joukkue tänään? Hynynen on tullut mukaan. Varmasti häneltä toivotaan maaleja. Kyllä, Antti on ostanut tänne niin kuin, tuomaan itselle taas uudestaan niin kuin semmoista ilmapiiriä, että saa onnistumisia ja muuta. Kyllä Antti tietenkin odottaa maaleja, mutta ei me yksistä häneltä niin kuin odoteta. Kyllä kaikkien muutenkin pitää auttaa hän tästä. Lähdetkö Kupsi jälleen rohkeasti liikkeelle ottelun alusta lähtien? Kyllä, mä uskon, niin kuin sanottuna, Lahti on voittanut 5 ottelun 1-0 vieraasta kotona, niin kyllä pitää miettiä sillä, että ne jaksaa odottaa sitä paikkaansa ja sama meillä. Että kyllä me pyritään pelaamaan kuitenkin oma peli. No tänään tietysti yksi teema, väistämätön, sinultakin kysyttävä, että se herra Litmanen saattaa tänään koikkelehtiä kentällä. Millä fiiliksellä te olette? No ilman muutahan se on kaikille suomalaisen jalkapallolle ja varsinkin Veikkausliigalle niin hieno homma, että Jari tekee pyytäytymä työtä tähän suomalaisen jalkapallon eteen ja tulee pelaamaan Veikkausliigaa, että hieno nähdä herra kentällä. Onko siinä mahdollisesti myös se sauma, millä tänään Lahti kaatuu, että Litmanen tavallaan vähän sekoittaa Lahden pakettia? No, toisaalta me toivotaan semmoista, mutta kuitenkin puhutaan ammattimiehestä ja se tietää, on paistu kaikissa keitoissa, niin mä uskon, että toivotaan, että nuoret pojat taas niin kuin Lahden joukkueessa vähän liikaa katselisi sitä eteen ja syöttelisi kaikki pallot, sitten tulee Jari kentälle, mutta niin kuin sanottuna, niin kuitenkin puhutaan ammattimiehestä. Kiitoksia ainakin tässä vaiheessa. Aurinko paistaa
KuPSin suuntaan. Näin on. Toivotaan, että se paistaa 90 minuutin jälkeenkin. Kiitos. Siinä KuPS-valmentaja Nyyssönen toivoi, että Lahden nuoret pelaajat vähän menisivät sekaisin ja katselisivat vähän liikaa, mitä maestro Litmanen tänään tekee. Tässä on tietysti se toinen puoli, että Kuopiollakin on aika paljon nuoria pelaajia, jotka saattaa katella. Miten sä uskot, miten tämä vaikuttaa, tämä Litmasen tulo kentälle niin joukkueisiin ja pelaajiin? Mä luulen, että se antaa vähän lisäboostia. Litmanen on kuitenkin siellä kuukauden päivät merinyt treeneissä ja selvä signaali sieltä on sellainen, että on niinku sopeutunut hyvin joukkoon, se on ihan niinku yksi muistakin pelaajista, että mä luulen, että semmoinen alkujännitys ja ihailu, niin se niinku kääntyy tavallaan positiiviseksi energiaksi, kun Litmanen kentälle tulee. Siinä nähdään, kuinka Litti tekee niin kuin niin monta kertaa aikaisemmin, nämä kuviot on aika tuttuja. Miten sitten Tero, mitä luulet, mitä Litin päässä pyörii? 2004 hän tuli viimeksi FC Lahteen kesken kauden. Silloin vähän pahat kielet puhuu, että ei mennyt ihan putkeen Litillä. Mitä luulet, millä mielellä Litti nyt on itse? No kyllä mä luulen, hei, tuossa viimeksi pelannut viime syksynä, niin halu päästä pelaa futista, se on aivan mielettömän kova. Et kyllähän hän haluaa niin kuin olla parhaimmillaan, näyttää ihmisille, että mistä hänet on tehty, todistaa itselleen, että on niin kuin hyvässä kunnossa ja ihan varmasti tekeekin sen, kunhan saa vaan kehon kuntoon ja tavallaan pysymään kunnossa. Ja mä en näe mitään syytä, että miksei se olisi mahdollista. Miten jos ajatellaan Veikkausliigan kannalta, Litmanen on tietysti maailmanluokan pelaaja, todella kova paluumuuttaja. Viime vuosina on tullut Mika Nurmelaa, nyt sitten Simo Valakari. Ja luuletko, että trendi jatkuu ja jopa entistä kovempia ja pelaajia tulee entistä enemmän takaisin kotimaahan? No mä toivon ehdottomasti suomalaisen futiksen takia sitä, että mä nostan hattua nimenomaan Litmaselle ja Valakarille, Nurmelalle. Nämä on niin kuin semmosia todellisia huippupelaajia, jotka on pelannut todellisissa huippusarjoissa. Tämmöiset kaverit tulisi tänne, koska se nostaa kyllä koko liigan arvostusta ja antaa niin kuin yleisölle selvän signaalin, että täällä on hyviä pelaajia ja myöskin nuorille pelaajille signaalin, että mitä vaaditaan ja nähdä näitä pelaajia tekemässä siinä töitä vieressä, niin kyllä se on juttu, mikä vie tätä eteenpäin. Tätähän on tapahtunut jo niin kuin vuosikausia Allsvenskanissa ja Norjan Tippeliiga, niin siellä pelaajat tulee takaisin ja niin se vaan on. Joo, tämä on erittäin hieno asia. Toivotaan, että paluumuuttajia tulee kotimaahan jatkossakin. Käydään pikaisesti katkolla. Kurkataan ennen sitä Veikkauksen kertoimet tähän otteluun ja katkon jälkeen jatketaan. Jari Litmasesta kuullaan muun muassa seurajohdon näkemys tästä uudesta tilanteesta. Kuninkaan paluu osa 2 eli FC Lahti, Kuopion palloseura. Tervetuloa vielä hetkeksi ennakkostudioon. Jari Litmasen paluu kotikonnuilleen FC Lahteen on tietenkin iso asia Veikkausliigalla ja Lahdelle pelillisesti, mutta annetaan seuraavassa seurajohdon kertoa, miten iso juttu tämä on seurajohdon markkinointia ja muita imagojuttuja ajatellen. Ilman muuta on selvää, että Jari Litmanen ei ole mikä tahansa urheilija tai jalkapalloilija Suomessa. Me yritetään käyttää sitä niin hyvin vain kuin voidaan. Toki pitää muistaa, että perjantaina Jari ilmoitti ja me ilmoitettiin sopimuksen syntymisestä, että tässä on ollut lauantai ja sunnuntai ja nyt oikeastaan vasta ensimmäinen arkipäivä sen ilmoituksen jälkeen on nyt maanantai. Kerrotko jotain Litmasen sopimuksesta? Liikkuuko tässä rahaa kuinka paljon vai tarjotaanko tässä Litmaselle paikkaa ikään kuin uudelle tulemiselle? Me ollaan Jarin kanssa tehty sopimus ja mä en halua sen enempää kommentoida mitään sen sopimuksen sisällöstä, mutta että pelillinen panos on se, mitä odotetaan. Näin toiminnanjohtaja Milko Marsala tästä Litmasen sopimuksesta. Jari Litmanen on nyt 37-vuotias jalkapalloilija. Hän on itse asiassa tänään tekee FC Lahden sisäisen ennätyksen. Historian kirjoihin kun mennään, niin Ilkka Mäkelä oli ennen Littiä vanhin FC Lahden paidassa pelannut mies. Katsotaan, paneeks Mäkelä pisteet tälle, että ennätys pysyy vielä kentälle ollenkaan. Mutta nyt siis, jos Litti tulee kentälle, niin Litti on vanhin. Miten sä, Tero, kohta 30-vuotiaana näet? Mitä voidaan odottaa 37-vuotiaalta Jari Litmaselta? Voidaan odottaa mitä vaan, koska Litmanen nimenomaan pelaa sillä mahtavalla niinku tekniikalla ja peliälyllä. Et siinä niinku mun mielestä fyysiset rajoitteet, ne on minimaalisia niinku tietyllä tavalla Jarin pelityylissä. Me voidaan odottaa aivan samoja juttuja, mitä me ollaan nähty tässä parin vuosikymmenen ajan. Loistavia syöttöjä, hienoja
liikuttamisia, sijoittumisia, maaleja, kaikkea sitä, mitä Jari osaa tehdä. Sitä me voidaan odottaa. FC Lahti on hyvä joukkue, siellä on taitoa paljon, mutta toisaalta ei ole ihan sitä maailman huipputaitoa, missä Jari on usein pelannut. Mitä Jarin pelissä kannattaa tänään seurata? No ehdottomasti kannattaa tarkkailla sitä, että miten hän sijoittuu. Miten hän on semmoisessa paikassa aina, että hän pystyy pelaamaan yhdellä kosketuksella palloa, ehkä kahdella kosketuksella palloa. Se on aivan huikeeta, miten hän saa näyttää futiksen niin helpolta. Ei tee harhasyöttöjä, yksinkertaisia juttuja, saattaa vapauttaa aivan mielettömillä omilla oivalluksilla niin kuin kavereita hienoihin maalipaikkoihin. Että kyllä nimenomaan hänen niin kuin sijoittumista kentällä, siitä mä lähtisin. Niin kuin. Tätä on hienoa seurata. Litti siis ei ole avauskokoonpanossa, mutta ainakin villi huhu kertoo, että Litmanen tulee pelaamaan noin puolisen tuntia vielä tämän illan aikana. Seuraavaksi pelaajahaastatteluihin. Jari Litmanen valitettavasti ei anna ennen ottelua yhtään haastattelua. Saamme Litin kuulumiset heti pelin jälkeen, mutta nyt Pepellä haastattelussa eräs toinen Lahti-pelaaja. No niin, Konsta, tänään on sitten Litmasen kanssa mahdollisesti pelailet. Kuinka hyvin hänen kanssaan olet treeneissä jo saanut pallon kulkemaan? No kyllähän sit ei voi kuin itseä syyttää, jos ei saa palloa kulkea. Et Litti on tuossa pari viikkoa ollut mukana ja ihan hyvin on päässyt joukkueeseen sisään. Onko sulla tänään jollakin tavalla erilainen rooli kuin normaalisti? No ei ole kyllä, että mulla on se laitapelaajan rooli ihan normaali rooli mitä aina. No viimeksi täällä esiinnyt vähän siellä sun täällä useassakin paikassa ja TV-peleissä ylipäätänsä olet menestynyt hienosti. Maali ja palkinto aina satelee. TV-pelit sopii sulle. No joo, tai sitten on sattunut vaan kamerat oikeaan aikaan. Kyllä sitten joskus ehkä hääräilee vähän liikaakin muilla alueilla, mitä pitäisi, mutta kyllä yritän silleen aktiivinen olla. Miten sitten, uskotko, että tuo Litin mukaan tulo saattaa jollain tavalla sotkea, että ei ole valmista paikkaa? No mä en kyllä näe siihen mitään muuta kuin positiivisia hommia, että ei se millään tavalla sotke, että tuli yksi loistohyökkääjä joukkueeseen lisää ja me kuitenkin sitä ei sitten mietitä siinä, kun pelataan, että ketä siinä on, vaan yritetään vaan voittaa matsi. Eli Konsta ei jäädy? No ei me jäädytä kukaan. Kiitos, tsemppiä. Kiitos. No niin, Matti, se on sitten ensimmäinen peli kupsipaidassa edessä. Kerro ensin, miten tuo siirto tapahtui. No ensinnäkin se tapahtui aika nopeasti, että täällä tuli soitto, kupsi tuli soitto ja tämmöinen mahdollisuus olemassa. Ja sitten loppujen lopuksi vientin pari päivää ja sulattelin asiaa, niin ajattelin, että mikä jotta ja seuraavalla ollut. Seura päästi sitten menemään, niin että antaa palaa ja lähdetään kokeilemaan Kuopioon sitten. Niin, varmasti Kuopio tarvitsee suuri roolista pelaajaa. Sulta odotetaan tietysti maaleja, eikö näin? Totta kai hyökkäyspäässä pelaan, niin tehoja odotetaan, että syöttöjä maalia niiden muodossa, niin se on ihan selvä. No sulla vaan pari treeniä nyt takana, miten olet tutustunut joukkueeseen? Sen kaksi treeniä, kolme treeniä, mitä on ollut, niin hyvin on mennyt ja helppo joukkue oli tulla sisään, että tosi mukavia kavereita noi savolaiset. Ja aika nuori joukkue, tuot vähän kuitenkin kokemusta, on Eurocup-peliä ja muuta. Nuori joukkue on tosi potentiaalinen ja hyvä tekemisen meininki siellä on, että siinä oli mukava huomata se jo noissa kahdessa treeneissä. No tänään ensimmäinen peli sinulla keltapaidoissa ja sitten Litmanen tulee vastaan, minkälaisia tunnelmia? Aika hyviä elementtejä ilmassa, että TV-peli ja Litmanen tulee pelaamaan todennäköisesti ja ensimmäinen peli itsellä kupsin paidassa, että pikkasen jännittää, mutta tosi hieno tapahtuma varmasti tulossa. Näin varmasti jo, ei muuta kuin hyviä pelejä keltapaidassa. Kiitos paljon. Rehellisen miehen puhetta. Varmasti joka pelaaja on vähän normaalia enemmän tämä ottelu jännittää. Mites Kuopio? Hynynen nyt tulee piikkiin. Toisaalta Lahdessa Litti tulee jossain vaiheessa sisään, tuo keskikentällä aika uuden ulottuvuuden. Miten uskot tämän vaikuttavan kupsin pelin taktisesti? En usko vaikuttavan kupsin peliin mitenkään. Kupsi tällä hetkellä niin tiukasti puolustaa omalla kenttäpuoliskolla. Koittaa saada puolustuslinja ja keskikentän ja keskikentän ja hyökkäyksen väliset linjat mahdollisimman pieneksi. Ja ei se vaikuta kupsin omaan puolustuspelaamiseen mitenkään, vaan kupsi pelaa tällä hetkellä niin kuin vastaiskuihin rakentuvaa peliä. Eli ei mitään päällystakkia esimerkiksi Jari Litmaselle? Ei varmaan tule. Tuossa on kupsilla kaksi pelaaja keskikentän pohjalla ja neljän puolustuslinja. Ja siihen vielä Taipale ja varmasti hyökkää, että se voi olla 4-5-1 välillä omalla kenttäpuoliskolla, niin ei siinä se ihan puheella kyllä hoituu se homma. No miten Lahti? Siellä on Korte Hänninen tänään avauksessa keskikentällä. Nyt jos Litmanen tuodaan siihen vielä,
mitä tämä tekee Lahden pelissä muutosta? No mun mielestä se, mitä Litmanen pystyisi tuomaan Lahden pelissä muutosta, mitä me nähtiin tuossa pari viikkoa sitten Kotkaakin vastaan, niin ajoittain ehkä hieman yksipuolista Lahden pelaamille. Se on suoraviivasta, mutta mitä Litmanen pystyy tuomaan siihen, on nimenomaan semmoista rytmiä siihen pelaamiseen, monipuolista. Antaa vaihtoehdon, niin kuin syöttövaihtoehdon, helpon syöttövaihtoehdon, pystyy pitämään palloa, vaihtaa ehkä puolta. Lahden pelistä puuttuu puolenvaihdot kokonaan silloin Kotkaa vastaan. Nämä on niitä asioita, mitä Litmanen pystyy siihen Lahden pelaamiseen tuomaan. Antaako Litti vaihtoehdon vai onko se niin, että Litmasen kautta pelataan aina, kun Litmanen on kentällä? Uskaltaako nuoret kundit pelata ikään kuin Litmasen ohi? No niiden täytyy uskaltaa, jos tämä niinku homma pannaan kokonaan toimii. Ja kyllä mä uskon, että ne uskaltaa. Litmanen on, niin kuin sä sanoit, 37-vuotias ja pelannut niin monessa eri joukkueessa, erilaisilla taktiikoilla. Niin kyllähän lähtee myöskin siitä, että Lahti voittaa mestaruuden ja silloin se tilanne on semmoinen, että varmasti Jari niinku sopeuttaa oman pelaamisensa siihen, mikä on Lahden kannalta mahdollisimman parasta ja ei välttämättä niinku koko ajan hae sitä palloa, jos ei hän näe, että se palvelee joukkuetta niinku parhaalla mahdollisella tavalla. Se on kyllä äärimmäisen mielenkiintoista seurata sitä hetkeä. Ensin, miten lahtelaisyleisö ottaa kuninkaan vastaan ja sitten kun hän on kentällä, niin miten istuu siihen palettiin? Näin on. Huikea ilta. Niin on ja vielä kun tiedät, sä Litmanen menee se ihan mihin paikkaan vaan pelaa, kun se on niinku koko Suomen tiedätkö, semmoinen idoli ja kuningas, niin kaikki on ihan huumassa. Et se on ihan sama, tuleeko se klubi vastaan pelaa, niin klubinkin fanit on oikeasti iloisia. Se on siellä kentä, että tämä on sillä lailla tosi, tosi hieno juttu kyllä suomalaiselle futikselle. Ihan lyhyesti, Tero, vielä mennään vuoteen 2004. Sä oot kohdannut Jari Litmasen itsekin joskus kentällä ja oliko niin, että joku yhteentörmäys tuli, josta Litmanen sitten lopulta loukkaantui? Nyt sä vedit tämä. Mä mietin, että lähet sä tähän touhuun. Joo, siinä kyllä oli semmoinen pieni haaveri, mutta ei ollut minkäänlainen taklaustilanne edes kysymyksessä. Et siitä jonkinlaista spekulaatio sitten tuli, mutta se oli ihan pallon tavoittelutilanne, missä sitten loppujen lopuksi Litmanen potkasi mun nappuloihin ja siinä tuli jonkinlainen haava, mutta pelasi kyllä pelin loppuun. Et ei ollut mikään taklaustilanne sillä, mutta Aki, mä oon nyt yhden sulle pystyssä. Sä lähit tälle linjalle, sä otit tän tien. Niin odotellaan sitä. Tämän illan aikana mä en ole kyllä Litmasta koskaan kohdannut pelikentällä. Katsotaan, mitä sieltä tulee, mutta hyvä yleisö. Nyt on aika ottaa mukava asento kotisohvalla. Lyhyt katko, jonka jälkeen kuninkaan paluu FC Lahti Kuopion Palloseura. Suorastaan loistavaa sellaista. Kuninkaanpäivää siis vietetään, kuten sieltä studiosta on kerrottu. Lahden stadionilla tänään FC Lahti vastaan Kuopion Palloseura. Ja Lahti on kuningaskunta, kuten sen Lahden kannattajatkin osaavat ilmaista. Ja todellakin sitä hetkeä tänään varmasti tänä iltana odotellaan. Tuleeko se sitten toisen puolien alussa vai vasta jossain vaiheessa jälkimmäistä 45 minuuttista, mutta Jari Litmanen tulee pelaamaan tänään. Ja se on totta kai uskomattoman hieno hetki Veikkausliigalle ja jokaiselle suomalaiselle jalkapalloilun ystävälle. Mutta sitä ennen Lahden Jakobsin aloituskokoonpano miehet marssivat kentälle. Siinä kuvissa Antti Hynynen, joka pukee nyt keltaisen paidan ensimmäistä kertaa päälleen. Tampere Unitedista tullut vahvistus kuopiolaisten hyökkäyskaartiin. Ja hyppää siis suoraan aloituskokoonpanoon tänään. Miikka Ilo ja Pele Koljonen odottelevat sitten vuoroansa. Sitten kokoonpanojen kipuun aloitetaan Lahdesta. Totta kai maalissa tänään Victor Saint-Petri numerolla 1.
Puolustuksessa vasemmalta Eerola, Banninen, Haara, Kärkkäinen. Keskikentällä Korte, Beltheim, Hietanen, Hänninen laidoilla, Jarrapaelle ja Kainu tänään hyökkäyksessä. Mielenkiintoinen avaus. Kainu ottaa paikan nyt siellä Rafaelin vieressä. Onko hän nyt sitten vähän alempana vai aivan vieressä? Se näkyy sitten, kun peli lähtee käyntiin. Sitten mustavalkoinen, kelta-musta, KuPS. Maalissa Iiskola, numero 1. Turunen, Hartikainen, Kinnaslampi, Reinikainen, Ylönen, Turunen, Ogaduka, Pennanen laidoilla, Taipale ja Hynynen. Eli Hynynen piikissä ja Tero Taipale pelaa tänään tuossa Ilja Venäläisen paikalla, koska venäläinen on pelikielossa. Näin Taipaleenkin tontti pikkaisen muuttuu. Ja FCLK eli FC Lahden kannattajat, joita on tänään kyllä saapunut huomattavasti enemmän, mitä oli ainakin KTP:n pelissä. Eli meidän edellisessä Lahden kotipelissä. Ja näkyy myös näistä kuvista, että ihan mukavasti noin muutoinkin on lahtelaisyleisöä saapunut tänään. Petteri Kari, opisto upseeri, toimii tämän ottelun erotuomarina avustavina. Jouko Ikonen, Teo Kotinurmi ja Jari Järvinen. Siinä ottelun tuomarista Petteri Karille jo 159. veikkausliigaottelu. Ja 10 vuotta tuli miehelle täyteen tänä vuonna Veikkausliigassa. Ilimäkelä, joka menettää siis tänään vanhimman pelaajan tittelin FC Lahden riveissä, kun Jari Litmanen kentälle tulee. Näin siellä kipparit Vanninen ja Hartikainen, jotka kummatkin pelaavat tänään topparin roolia. Hartikaisellahan se nyt on tuttu juttu, mutta Vanninen niin sanotusti joutuu pelaamaan siellä Lahden takalinjoilla. Muistakaa myös pohjoottelun vakuuttaja. Lahti, joka on ollut KuPSille ylittämätön este kotikentällä. 5 ottelua Veikkausliigassa. Lahti on voittanut niistä joka ikisen. Ja kun tähän lisäksi laskee KuPSin vierassaldon tältä kaudelta, eli ei vielä yhtään vierasvoittoa, niin ainakin näin ennakkoon tilastojen valossa ei KuPSille paljoa voi povailla. Mutta kuten Terokin sieltä studiosta sanoi, KuPSilla on paljon potentiaalia ja peliesitykset ovat olleet parempia, mitä näin pisteiden valossa on ollut. Sitten Petteri Kari viheltää ottelun alkaneeksi. 5 edeltävästä kohtaamisesta siis Lahdelle 5 voittoa. Edellinen numeroi 2-0 viime kaudella. Sitä edelliset 4 kaikki numeroi 2-1. Ja myös kotikentällä savolaisilla on ollut äärimmäisen vaikeaa. 1 voitto 12 kohtaamisesta, se tuli 7 vuotta sitten. Reinikainen pelaa pitkällä, Taipale käy hakemassa. Sitten Ogadukan keskitys ja hyvin tulee kuudetosta sisään. Savolainen on päästä ensimmäiseen paikkaan. Ylösen nosto. Ei suuria vaikeuksia. Kärkkäinen välissä. Pyry Kärkkäinen, joka tänään ottaa siis oikean pakin tontin. Kärkkäinen hän tällä kaudella pelannut paljon Lahden topparina. Täällä juuri Kärkkäinen pallotaistelutilanteessa. Sitten Hietanen, pitkä avaus keskikentälle ja hienosti tulee Kainu tilanteeseen. Sitten Raten Rafael. Kainu menee myös vierellä, Rafael aastaa ja pääsee laukamaan ja 1-0. Näin Rafaelin maalitilasto tulee pitkästä aikaa merkintä. Tämäkin on kai sitten kuninkaan hyvyyttä, niin kuin vähän ennakoitiin
Josko se Rafaelin pitkä maalittomuusputki katkeaa tänä iltana, kun Litmanen palaa kentille. Litmanen ei vielä siis pelaa, mutta siitä huolimatta Rafaeli pystyy tekemään maalin. Sieltä lähtee Reinikaisen jalkojen välistä. Urhoollisesti Reinikainen siihen eteen heittäytyy, mutta sieltä se vain menee ohi Iiskolan. Ottaa sellaisen kimmokkeen, että Iiskola ei ennätä siihen millään tavalla reagoimaan. Ja jälleen todella paha alku KuPSille. Eikö ole kyllä ensimmäinen tällä kaudella, kun tässä ensimmäisen 10 minuutin sisään tulee jo takaiskuosuma. Pienestä kulmasta lähtee. Ilman tuota kimmoketta hyvin todennäköisesti Iiskola olisi pallo syliinsä napannut. Lähes pari kuukautta Veikkausliigassa ilman maaleja. Ja nyt sitten Rafael onnistuu maali teossa. Se on miehen viides osuma tällä kaudella. Ja ottaa oman paikkansa maalitekijä listan ykkösenä Lahden sisäisessä pörssissä siis. Vahva alku Lahdelta, aivan kuten oli edellisessäkin TV-ottelussamme KTP:tä vastaan. Silloin joukkue ei tosin maalitekoon kyennyt. Onko Dukaa hyvä pallo haltuunotto, mutta sitten nämä pallo karkaa. Eerola Haara levittää Kärkkäinen. Hietanen. Hietanen pelaa Rafaelille. Latuntuu nyt kyllä riittävän virtaa. Hieno haltuunotto takaisin Hietaselle ja sitten kaukolaukaus vasurilla Elikonsta heikommalla jalalla, mutta hyvin se tuntuu lähtevän Hietaselta vasemmallakin jalalla. Metrin kaksi kuitenkin yli maalin. Mutta nyt on ainakin tullut niitä, mitä Iili Mäkelä on tässä muun muassa ennen Vepsu-peliä toivonutkin, eli laukauksia. Niitä ei kuitenkaan Lahdella niin kovin paljon tällä kaudella ole ollut, varsinkin viime peleissä. Yljönen katkaisee Korte. Rauhoittaa hyvin Haara. Eerola. Uudelleen Haara. Vanninen. Joka on suoriutunut kyllä urakastaan mainiosti topparin tontilla. Nämä viimeiset pelit. Janne Moilanen on edelleen loukkaantuneena. Hän olisi Haaran kanssa se ykköstoppari pari, mutta sitä mahdollisuutta ei tällä hetkellä nyt Iili Mäkelällä ole. Ogodukan näin syöttö menee suoraan Kärkkäisille. Sitten Zentpeteri. Hänninen ei kuitenkaan palloa saa haltuunsa. Rovaniemeläislähtöinen Hänninen, joka avasi maalitilinsä juuri edellisessä ottelussa Vepsua vastaan. Voitto osuma 1-0 ja näin Lahti oli sitten ensimmäinen joukkue, joka Hietalahdesta pisteet nappasi tällä kaudella. Kainu. Hänninen. Kinnaslampi välissä. Ylönen. Taipale. Menettää pallon. Meltheim. Eerola. Hänninen. Eerola. Uudelleen Hänninen. Eerola. Maltillisesti Lahti yrittää nyt sahata. Hietanen. Ja heitto kotijoukkueelle. Loistavaa kautta pelaava Konsta Hietanen. Äskeisessäkin tilanteessa näytti juuri sitä, että mies kyllä liikkuu laajalla säteellä. Nyt tulee Haaran pitkä pallo, mutta se tippuu suoraan Iiskolalle. Patrik Turusen avaus. Eikä ole saanut kyllä KuPS vielä peliänsä käyntiin, ei sitten ollenkaan. Siellä Hynynen. Ei kyllä palloa alettanut tulla vielä laisinkaan, ainakaan sellaista, mikä mies olisi haltuunsa saanut. Eerola. Tulee ole.
Reinikainen venyttää hyvin ja katkaisee. Jälleen Eerola. Veltheim. Eerola. Innaslampi. Taipalee. Ja Eerola liukuu hyvin. Korte. Vanninen. Hietanen. Kärkkäinen. Ei ole kyllä Kupsilla juuri pallo on asia ollut, mutta sitten on, kun Kärkkäiseltä tulee vähän heikko syöttö ja tulee uusikin sellainen, mutta Vanninen on tilanteessa hereillä ja pelaa St. Peterille. Siellä Jari, jonka kentälle tuloa varmasti kaikki tätä ottelua seuraavat odottavat. Noiden kannattajat aloittavat samalla omat kannustushuutonsa ja saa nähdä, onko Litmaselle tehty joku oma. Se nähdään sitten myöhemmässä vaiheessa peliä. Nyt tulee Lahti jälleen vasemmalta Eerola. Syöttö jää vähän heikoksi. Reinikainen pääsee väliin sitten uudelleen Eerola. Ylönen. Onko Dukka? Miikka Turunen. Koduka vähän liukastelee, mutta pitää pallo siitä huolimatta hallussaan. Nyt on vähän liikaa mustapaitoja edessä, mutta näppärästi nigerilainen pelaa taaksepäin. Partikainen Kinnaslammelle. Patrik Turunen. On kyllä vähän osoitteettomia nämä pitkät avaukset. Maara vie pallon Nogodukalta. Eerola. Veltheim. Eerolan puolen vaihto. Kärkkäinen. Veltheim. Pikkaisen on toistaiseksi kyllä nämä Veltheimin syötöt olleet aika hiljaisia. Pari kertaa ollut jo lähellä, ettei Kupsin pelaa siihen väliin ehdi. Jälleen Veltheim. Lähtee pitkä puolenvaihto ja aivan tipu sinne Hietaselle. Rafael tulee tilanteeseen ja vapaa potku. Kinnaslammella kädet pystyssä. Tulee myöhässä tilanteeseen. Kinnaslampi, joka tunnetusti pelaa kovaa. Tinen KTP-mies. Saanut vaihtelevasti tällä kaudella peliaikaa. Aika paljon on kyllä tämä Kupsin puolustuslinjakin vaihdellut tällä kaudella. Ja vapaa potku. 10 minuuttia täyttyy. Kova pyssyinen vasuri. Eerolahan se sinne temistelee pallon taakse. Kuin myös Konsta Hietanen. Eerola ottaa ainakin siihen malliin vauhtia, että laukaus lähtee kyllä. Mutta päin muuria. Ei kovinkaan häävi vapari. Ilkka Mäkelä, joka otti edellisessä TV-ottelussamme 50. voittonsa Veikkausliigan valmentajana. Se tuli siis KTP:tä vastaan. Voittosarake kaunistui edellisessä pelissä. Vepsu kaatui samoilla lukemilla eli 1-0. Eikä kyllä rehellisyyden nimissä kummassakaan pelissä Lahti ihmeitä suurempia esittänyt, mutta kliseisesti kai voidaan sanoa, että hyvä joukkue voittaa vähän heikommallakin pelillä. Tuolla on alkuun ainakin nähty hyvää Lahtia, mutta nyt tulee sitten oikeastaan ensimmäistä kertaa kote Kups sinne 16 sisään. Viime hetkellä Lahden puolustus pääsee väliin. Rafael ja hienosti vie siinä Hartikaisen. Sitten kyllä sekoaa pikkaisen konseptit. Nyt olisi ollut parikin vaihtoehtoa. Rafael valitsi tämä. Mikka Turunen ja Ylönen. Kinnaslampi. Ja kyllä näissä tilanteissa saa kyllä Kinnaslampi Hartikainen kaksikko olla aika tarkkana. He kun eivät kuitenkaan ole niitä nopeimpia pelaajia ehkä jalalla.
Se nyt kuitenkin on juuri Rafaelin valttikortti. Savolainen ja hieno liuku Pyry Kärkkäiseltä. Hietanen pelaa takaisin. Kärkkäinen, Hietanen. Sitten Korte tulee paikalle. Kinnaslampi. Hyvä syöttö laidalle. Savolainen pääsee keskittämään. Okoduko ja komea pusku! 1-1! Ja sitten tulee, kuten voi ehkä nigerialaispelaajalta odottaa. Terveisiä sinne yläilmoihin. Ichiabi Okodukalta kuitenkin. Todella komea pusku takakulmaan. Ja nyt kyllä Eerola jättää miehensä merkkaamatta kunnolla. On siinä lähellä, mutta ei kuitenkaan lähelläkään. Riittävän lähellä. Jättää siihen sen pari metriä, joka niin monesti koituu kohtaloksi näissä tilanteissa. Tuossa vaiheessa se kääntyminen oli sitten aivan liian myöhäistä. Täytyy kyllä ihailla myös Okodukan puskua. Hän saa siihen riittävästi voimaa ja ennen kaikkea tarkkuutta. Ja näin Viktor Szentpeteri on yllätetty. KuPS tasoittaa ottelun yhteen ja vauhdikkaasti on alkanut. Ja sitten mennään jo toiseen päähän. Korte hassuttelee hyvin laidalla, pääsee keskittämään. Artikainen syöksyy tilanteeseen ja uusi keskitys, mutta se menee suoraan Iiskolalle. Okoduka jatkaa näin maaliputkeansa. Tepsiä vastaan. Mies onnistui tekemään ensimmäisen liigamaalinsa. Nyt sitten nigerialaisille toinen maali. Eikä kovin montaa kunnollista hyökkäystä kyllä KuPS pystynyt rakentelemaan ennen tasoitusta. Tuskin ainoa takaan, mutta heti kolisee. Reinikainen, Artikainen, Miikka Turunen. Huolimaton puolen vaihto suoraan Hietaselle. Hietanen. Kinnaslampi katkaisee. On sijoittunut tilanteessa hienosti. Taipale. Ja jälleen aukeaa tilaa sieltä laidalta. Nyt on Pyry Kärkkäinen vähän myöhässä. Keskitys ja Taipale tulee kovaa tilanteeseen, mutta ei yllä palloon. Okoduka. 16 sisällä edelleen. Okoduka sieltä välistä yrittää älykkäästi pelata, mutta ei aivan tule Hynyselle asti. Ja Ylönen häviää tämän kamppailun Hietasta vastaan. Rafael. Kärkkäinen. Vanninen. Kainu pallon perään. Kinnaslammen kautta pallo yli. Pekka Kainu hankkii kulmapotkun Lahdelle. Ja samalla sitten Mäkelä joutuu tekemään vaihdon. Heikki Haara kentältä pois ja Drilon Shala tilalle. Ja korostan kyllä, että joutuu. Eli ilmeisesti tilanne on edelleenkin Haaran kohdalla se, että jalka ei vielä kestä. Hän loukkaantui tuossa KTP-ottelussa. Joudutti ottamaan vaihtoa. Sen jälkeen hän ei ole pelannut. Nyt hän hyppäsi sitten suoraan aloitukseen. Eikä edelleenkään sitten paikat kestä. Tämän tapahtumia on ainakin ensimmäisen vartin aikana kyllä riittänyt. Sama pohjevamma vaivaa edelleen Heikki Haaraa. Ja niin se on, että Pyry Kärkkäinen ottaa nyt sitten mitä ilmeisemmin
tuon topparin tontin yhdessä Jukka Vannisen kanssa ja Konsta Hietanen sitten siirtyy oikeaksi pakiksi. Kainu, laukkaus selvästi yli maalin. Katsotaan, että vielä meneekö homma niin. Tai näin se voisi ainakin kuvitella. Brillon Shala tulisi sitten juuri siinä Konsta Hietasen paikalle. Keskikentän oikealle laidalle. Hietanen. Vanninen. Sentteteriiltä viereen. Kärkkäinen Eerola. Eerola on syöttö suoraan Miikka Turuselle, mutta pallo uudelleen Lahdelle. Korte Rafael. Hänninen. Ja Reinikainen lukee tämän syötön hyvin. Okuduka. Ajatus oli hyvä. Kärkkäinen katkaisee. Vanninen, Hietanen. Kainu. Hienosti vie ykköspallon. Hänninen. Eerola ja keskittää suoraan ykkösestä. Vähän pomppivaankin palloon. Aika vaikea pallo, mutta siihen nähden hyvä keskitys. Siellä siis Drilon Shala. Jolta ei toistaiseksi kyllä tällä kaudella mitään ihmeitä olla vielä nähty. 21-vuotias aattelaissyntyinen keskikenttäpelaaja. Beltheimilta harhasyöttö. Okaduka, hyvä pallon riista. Pyry Kärkkäinen on myöhässä. Nyt olisi mennyt Hynynen siellä laidalla. Ja sitten Petteri Kaari vihetään siihen malliin pilliinsä, että Kärkkäiselle on tulossa ilmeisesti varoitus kyllä. Näin tapahtuu. Jyrry Kärkkäinen, joka pelaa tänään vanhaa seuraansa vastaan. Moitti Kupsissa muun muassa pari vuotta sitten Liiga Cupin. Sillä kaudellaan Kups lähti sitten sarjaporrasta alemmaksi. Kärkkäinen ottelun ensimmäinen varoitettu pelaaja. Taipale. Hietanen. Kainu. Sitten Shala. Ei pysy pallo kentällä. Aika värikkäitä pelejä ollaan Nyyssösen miehistöltä viime aikoina nähty. Se siis parhaimpana esimerkkinä tuo 3-3 tasuri Tepsiä vastaan. Kupsilla olisi ollut jopa voittoakin asti hyvät mahdollisuudet. TPS nousi viime hetkellä tasoihin. Sitten Okoduka, näppärät. Pikku neppailut, sitten Hynynen näin ja keskittää, mutta tulee juuri sinne, missä on vain Konsta Hietanen. Joka pelaa tilanteen varmasti ja puskee pallon päätyrajasta yli. Siinä vielä Okodukan taituruutta. Vielä viedään Vannista ja Eerolaa. Sitten Hynysen keskitys. Ja Kuopion pallo seuraa nää kulmapotkuja nyt kyllä. On arveluttavasti tulee unkarilaismaalivahti tilanteeseen. Siinä vielä uudestaan. Sieltä Hynysen takaa yrittää päästä palloon, mutta ei ole loppupeleissä kovin lähelläkään sitä. Viktor Saint-Petteri, joka on ollut tällä kaudella selvä ykkönen. Hänninen. Rafael.
Miikka Turusen ihmetellessä vapaa potku Lahdelle. Eerola tulee tätäkin vaparia antamaan. 22. minuutti. Hyvin tulee sinne taustalle ja jatkokin on hyvä. Sitten tarjotaan oikein maalitekopaikkaa. Jari Lanschala kiittää. 2-1 ja voi kun on lepsua puolustamista. Kuopion palloseuralta ja se on Hänninen, joka sen maali tekee totta kai, eikä Drilon Shalaa. Näin on Hänninenkin aikamoisessa maaliputkessa, kuin myös Okoduka. Toinen maali toisessa peräkkäisessä ottelussa. Tässä nyt vielä uudelleen Eerolan vapari ja Reinikaisen luokaton purku. Osuuko se Kinnaslammen jalkoihin vai kehenkä? Ensinnäkin se lähtee säärellä. Ei vaan, se on Patrik Turunen, jonka jalasta pallo kimpoaa Hänniselle, joka ei paljon aikaile. Ja nakuttaa sinne tolpan viereen. Loistava laukaus. Ennen kaikkea maltaa sijoittaa. Eikä lähde roiskimaan voimavetoa. Näin numerot 2-1 ja Lahti ottaa uudelleen johtoaseman ottelussa. Aikamoinen epäonnen soturi on kyllä toistaiseksi Reinikainen ollut. Rafael. Shala. Haastaa ja... Meillä varmasti keskitystä vähän odoteltiin. En tiedä oliko se lopulta sellainen, mutta ei se kovin kaukana ole, ettei mene takakulmasta sisään. Hän yrittää keskittää. Vaikka se enemmän laukaukselta vaikutti, kulma potku. Ja Konsta Hietanen kulmaa antamaan. Minuuttia pelattuja. Hyvin tulee Hietasen kulma ja jälleen. Tällä kertaa pallo tippuu Okodukasta, mutta siinä hänen vierellään ei Kupsin onneksi ole ketään muita kuin Iskola. Eerola Savolainen on nyt ainakin tässä tilanteessa vaihtanut ne oikealle laidalle. Miikka Turunen. Nynynen. Vastassa Veltheim. Edelleen Hynynen. Keskityspallo Sankt Peterille. Unkarilaismaalivahti ottaa rauhassa. Ensimmäinen kausi siis Lahdessa. Juha Tuomi on yhdessä ottelussa pelannut. Muutoin siis Sankt Peteri ollut nokkimisjärjestyksessä selvä ykkönen. Ja tänään ei muuten Tuomea penkillä ole, koska hän oli ottanut... saalistanut itselleen pelikielon junioripeleissä ja näin penkillä on City Starsista Tom Hellqvist. Kinnaslampi. Vanninen. Uudelleen Kinnaslampi. Kainu. Sala. Ja jalat käyvät kyllä vikkelästi ja pääsee vielä keskittämään. Oi, mikä maali!
Rafael paukuttaa jo illan toisensa. Ja nyt tulee kyllä upea keskitys Drilon Shalalta. 3-1. Hetken näytti jo savolaisittain hyvältä, mutta pari nopeaa maalia FC Lahdelle. Ja näin on kotijoukkue kääntänyt pelin nopeasti 3-1. Siellä palaa KuPSin puolustus vähän hiljaa paikalleen. Shala haastaa siellä laidalla. Ja on kyllä käsittämättömän huonoa puolustamispelaamista nyt keltapaidoilta. Siellä on Patrik Turunen edessä ja Shala pikkupeippailut ja Turusella ei mitään asiaa tähän. Kinnaslampi koittaa kurkottaa päällään palloon. Ja sitten en tiedä mitä Reinikainen ja Hartikainen tekevät. Siinä tilanteessa Hartikaisella näytti vielä olevan ainakin kädet jossain lähellä Rafaelia, mutta jälleen tuollainen pieni nukahdus. Rafael spurttaa nopeasti siitä liikkeelle ja saa pistää aika helpon pallon pussiin. Eikä kulje Nyssösen miehillä taaskaan meidän TV-pelissä. No mitä tappioita tietysti noin muutoinkin tullut, mutta kaikki TV-pelitkin KuPS on hävinnyt. Hakalle, Hongalle ja Ropsille. Eikä hyvältä näytä tänäänkään. Ja Rafael. Kainu. Nyt edessä Kinnaslampi. Kainu pelaa taaksepäin. Hänninen nostaa. Ei ketään siellä vitosen viivalla. Iiskola. Taipale jotakin vaaditaan tänään kyllä vähän. Suuria tekoja siellä hyökkäyksessä. Ilja Venäläinen on siis poissa, joka näitä hyökkäyksiä nyt on tällä kaudella. Siihen nähden, että KuPSilla ei siis paljon pisteitä ole aika mallikkaasti rakennellut. Samalla Eerola paukuttaa, mutta yli menee. Lahden pelätyinä vasuri. Ei ole vielä maalipuiden väliin kyllä tässä pelissä osunut. Eikä kyllä monessa muussakaan pelissä. Shala on ollut kyllä pirteä laidallaan. Pari vuotta sitten tuli jo debyytti. Maiden riveissä Tepsiä vastaan. Imakonalla hakenut peliaikaa muun muassa Tampereelta. VP70 riveistä. Iskola. Patrik Turunen, Vanninen, Hietanen, Kainu. No jälleen sieltä toppareiden välistä vaan löytyy sellainen aukko, minne Kainu oli hiipinyt. Reinikainen. Iskola. Hänninen menettää, Miikka Turunen, Ylönen. Taipale nyt tulee kyllä. Kärkkäinen vähän jaloille ja vapaa potku. Ja Upi Ylönen meinaa hermostua siellä oikein kunnolla. Vähän protesti mielessä vielä potki palloa vihellyksen jälkeen edelleen vähän. Suu käy kohti Petteri Karja. Tässä tämä tilanne uudelleen. Silverike. Kärkkäinen tulee jaloille. Harri Ylönen, kokemusta.
ennen kaikkea Kupsin joukkueessa. Kään ei tällä kaudella nyt niin hirveästi ole ainakaan toistaiseksi auttanut. Sentpeteri maalillaan tarkkana. Vierailijoiden vapari Taipale nostaa 16 sisään. Ykköspallo vie kuitenkin Lahti. Uudelleen Taipale. Ja vasurin nosto suoraan Sentpeterille. Time. Korte. Sala. Kuljeta huudot kuuluvat. Hyvin löytyy kuitenkin Rafael. Sitten Veltheimilta hyvä katko. Jälleen Rafael, joka tuntuu nyt hääräävänä joka paikassa. Nyt järjestelmässä Lahden peliä. Veltheim. Kainu, hieno käytö suoraan ykköselle. Hänniselle, hänelle pyörähtää nopeasti laukoo. Mutta sitten ehtii. Mikka Turunen siinä väliin. Ylönen. Ja onnekkaasti syöttö tulee Ogodukhalle. Taipale takaisin Ogodukhalle. Kaksi miestä 16 sisällä ja oi kun on. Ogodukha yllättää Sentpeteriin. Keskitys meinaa tippua suoraan maaliin. Siitä vielä lähtee. Hieno torjunta lopulta unkarilaisvahdilta. 34 minuuttia kulmapotku Kupsille ja nyt Sentpeteri on varma tilanteessa. Eerola. Saa kuljettaa aina puoleen kenttään asti. Sitten löytyy jälleen Rafael. Hietanen. Siinä tilanteessa Sala tuli hakemaan palloa, mutta Hietanen ei tätä tilannetta nähnyt. Pitkillä lähtee myös Iiskola. Noin Kups avaamaan. Ei juuri suurempaa pelirakentelua ole kyllä keskikentällä näkynyt. Miikka Turunen ja Lahti iskee kovaa kimppuun. Tällä kertaa kovaa iskee myös Turunen ja riistää pallon takaisin joukkueelleen. Manninen. Turunen, Taipale. Taipaleen nosto. Ole J.P. Savolainenkaan vielä oikein parastaan päässyt esittämään. Piti sieltä mun pelaajia siis tällä hetkellä. Parikin siellä Kupsin avauksessa. J.P. Savolainen ja Antti Hynynen. Ylönen. Reinikainen. Turunen. Reinikainen, Taipale. Nyt keltapaidat yrittävät rakentaa nurmea pitkin, mutta hieno liuku. Eero Korteelta ja pallo jälleen mustapaidoille. Sala. Rafael antoi pallo mennä, mutta Kainu ei nyt ollut aivotilanteessa hereillä. Pallo jälleen Rafaelille. Matala keskitys ja tulee sinne takatolpalle, mutta siellä ei tällä kertaa ollut ketään enää lahtelaista. Reinikainen. Kärkkäinen. Korte. Kainu. Ovi helposti pääsevät nyt lahtelaiset kääntymään pallon kanssa. Veltheim. Hänninen, Korte. Sala.
Ja aivan onnistunut harhautuksessa ja mahtavaa taistelua Eero Korteelta, mutta pallo jää siitä huolimatta KuPSille. Ylysen syötön edessä Vanninen. Muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta kyllä aika lailla nämä kaksinkamppailut menneet lahtelaisille. Kärkkäinen. Vanninen. Rafael. Vanninen, mutta syöttö suoraan Kinnaslammelle. Myös Eero Korte on siirtynyt hetkellisesti pelaamaan enemmän tänne vasemmalle ja Hänninen puolestaan sinne keskelle. Hän tekee Mäkelä kyllä koko ajan tällaisia pieniä muutoksia pelitiimellyksessä. Ei ole helppoa nyt keltapainolla, kyllä koko ajan on pari Lahden miestä siinä KuPSin pallollisen pelaajan ympärillä. Kovin paljon siellä ei jää aikaa peliä rakennella. Kainu Paitsiossa. Siellä Lahden penkkiä. Edelleen tietysti kaikki huomio keskittyy Jari Litmaseen, missä vaiheessa hän kentälle tulee. Tän on tullut moneen kertaan todettua ainakin. Puolisen tuntia Litmanen tulee tänään pelaamaan. Hietanen. Ja Vanninen tulee tilanteeseen ja tämän lisäksi Vannista vielä rikotaan tilanteessa. Savolainen myöhässä. Ylönen. Nyt Hietanen rikkoo ja vapaa potku vierasjoukkueelle. Hyvin lähtee Savolainen haastamaan. KuPS on 4. Erikoistilanne osumaa tällä kaudella tehnyt. Ja hyvin tulee tällä kertaa 16 sisään. Edelleen siellä Ylönen ja tolppaa kajahtaa. Hieno oli kyllä Harri Ylösen yritys roikottaa sinne takakulmaana. Sitten huono syöttö lahtelaisilta ja pallo jälleen KuPSille ja uusi vapaa potku. Nyt on pikkaisen Lahden nippu sekaisin ja siinä vielä Ylösen tilanne uudelleen. Kinnaslampi ei mene tilanteeseen vaan jättää Ylöselle, joka oli siinä huomattavasti paremmalla laukaisuetäisyydellä. Hieno kierteinen pallo, mutta nyt on kyllä epäonnea Ylösellä matkassa. Upea maali olisi ollut. Maalia vapaapotkusta ei KuPS vielä tällä kaudella ole pystynyt tekemään, vaikka siis 4 erikoistilanne maalia on tehtynä. Tuleeko sellainen nyt? Ei. Harvinaisen heikko vapari kyllä. Tero Taipaleelta. Petteri, pitkä avaus. Samalla voidaan kertoa, että Litti on ottamassa lämpöä. 4 minuuttia ennen ensimmäisen 45 minuuttisen loppumista, joten niinköhän se olisi, että heti toisen puolen alusta nähdään Litmanen kentällä.
Reinikainen. Nynynen. Korte ehtii väliin. Hienoa peliä on kyllä Eera Kortekin tänään pelannut. Erittäin aktiivista liikkumista. Rafaele hienosti ulkosyrjällä Hänniselle, joka oli aivan vapaana laidalla. Hänninen pelaa suoraan juoksuun Eerolalle. Rinkainen jälleen pikkasen myöhässä. Eerola ja pääsee vielä keskittämään ja sinne tulee. Laaditilanne jatkuu edelleen. Shala nostaa. Tulee kuitenkin yli Hännisen ja nyt on sitten Kupsin päässä puolestaan pienimuotoinen paniikki. Rinkainen selvittää sen. Pallo Ogadukalle, joka pelaa Hynyselle. Vanninen ehtii tilanteeseen. Tähän miehen kyllä voi luottaa. Melkein tuntuu, että pelipaikalla kuin pelipaikalla. Hieno liuku. Reinikainen. Ogadukka. Edelleen Ogadukka. Reinikainen. Heikommalle jalalle. Sieltä lähtee kuitenkin vielä vasurinne. Keskitys, mutta liian vaikea pallo savolaiselle. Zentpeteri. Kinnaslampi. Kärkkäinen. Hänninen, näppärä kääntyminen ja nyt tulee kyllä Patrik Turunen jaloille tässä tilanteessa, mutta pallo pysyy edelleen Lahdella. Shala. Vaikeuksissa on ollut kyllä Patrik Turunen siellä laidalla, varsinkin kun Rilon Shala tuli sinne. Mäkelä joutui siis heti ottelua alussa tekemään vaihdon, kun Heikki Haaran pohje ei kestänyt. Näin tämä mies eli Hietanen siirtyi oikeaksi pakiksi ja Shala tuli Hietasen paikalle. Rafael. Hietanen. Uudelleen Rafael. Hietanen. Rafael ja kulmapotku. Vahti on ollut yksi tehokkaimmista joukkueista tämän kauden Veikkausliigassa. Nimenomaan näissä kulmapotkuissa. Jo 3 maalia. Enempään ovat pystyneet vain Tamu ja Inter. Kyllä siellä uhkoa nyt onkin. 5 miestä boksissa ja lisäksi Kainu jää sen 16 ulkopuolelle. Nyt hänkin menee 16 sisään. Matalana tulee ja uusi kulma. Laita vaan sinne pallo. Vasenjalkainen Eerola saa näitä tilanteita hoidella. Siellä Hänninen häiritsemässä Iiskolaa. Mikä taputus alkaa jälleen, nyt tulee vähän korkeampi versio. Ja sitten kaukolaukaus Konsta Hietaselta. Ei vaaraa Iiskolalle. Minuutti lisäaikaa ensimmäiselle puolelle. Taipale. Ja nyt on Ogadukka irti, tuleeko kavennus? Ei! Tule! Nyt tuli kyllä Eerola tähtihetki tänä iltana. Uskaltaisin väittää, vaikka vielä toista 45 minuuttista ole nähnytkään. Loistava liuku, jolla hän estää lähes varman maalin. Ja sitten mahtava ulkosyrjä syöttö tulee Kainu astaa, mutta nyt jää aika pehmeäksi veto. Hyvin siinä ehtii myös Kups puolustus väliin. Näin tapahtui kyllä 40 sekunnissa paljon. Siinä Hynynen, joka nostaa hienosti puolustuslinjan taakse. Ogadukka juoksee sinne ja mahtavasti ajoitettu on kyllä Eerolan liuku. Sitten Ogadukan pikku pyörähdykset. Syöttö kuitenkin karkaa ja menee suoraan Zentpeterille asti. Vauhdikas ja värikäs ensimmäinen 45 minuuttinen Lahdessa pelattu.
Vaikkei nyt ajoittain pelin tempo kovin kovaksi noussutkaan, niin ainakin vaarallisia hienoja tilanteita nähtiin. Ja pikkaisen paremmalla onnella KuPSkin olisi ottelussa ainakin yhden maalin päässä. Tässä vielä ensimmäisen puolen loppuun ottelun maalit. Siinä Rafaelin ensimmäinen maali tänään, joka tuli siis jo toisella peliminuutella. Reinikaisen jalkojen välissä sitten Okodukan nätti pusku takakulmaan ohi hölmistyneen Lahden puolustuksen. Jeesukselle ja ilmeisesti Metrollekin terveisiä, vai mitä siellä luki. Ja sitten Lahden 2-1 osuma KuPSin luokattoman puolustuksen jälkeen. Hänninen pääsee iskemään sinne takakulmaan. Ja sitten Drilon Shalan hienot harautukset, jossa Patrik Turusella ei paljon asiaa ollut. Ja nappi keskittyi suoraan Rafaelin jalkaan, joka viimeisteli illan toisensa, joten nyt on ainakin se maalittomuusputki Rafaelin kohdalta päättynyt. 3-1 ensimmäisen 45 minuutin jälkeen Lahti johtaa. No niin, Rafael, tietysti peli on kesken, mutta kaksi maalia, kerro vähän niistä. No oli vähän niinku, vähän hermostunut, kun se kesti vähän aikaa, kun se syntynyt, mutta hyvä, kun se syntynyt tänään. Ja niin kyllä yritetään toka puoli tehdä lisä. Niin, no jos Litmanen tulee sinne antamaan mukavia pikkusyöttöjä, niin tänään voi tulla enemmänkin maaleja. Kyllä, totta kai. Toivottavasti hän tulee sisään ja auttaa meidän joukot niin paljon. Sopiiko Litmasen pelityyli sinulle, jos ajatellaan nyt harjoituksissa, mitä on mennyt? No ihan hyvä. Niin kuin, hän on kuin ikänsä ja ihan niin kuin legenda. Ja ihan kaiken pelipaikan niin ihan sopii. Okei, kiitoksia. Me ei vähän huilaa. Kiitos. Tervetuloa Helsingin päähän puimaan ottelun FC Lahti Kuopion Palloseura ensimmäisen puoliajan tapahtumia. Mitäs tykkäsit? Maaleja tuli, mitä muuta? Hienoja maaleja, hyviä tilanteita, paljon positiivista. Musta oli kiva nähdä Lahden, että jos oli silloin kaksi viikkoa sitten niin hieman tylsä Lahti, niin nyt oli kyllä monipuolista hyökkäyspelaamista. Lahti tuli kyllä hienosti, tosi positiivinen. Tuli hienosti ja nimenomaan heti ottelun alusta lähdetään katsomaan Rafaelin pitkän maalittoman kauden katkeamista. Kuten näkyy, minuutti 17 pelattuja tästä. Kyllä, tässä tulee esiin näitä Rafaelin vahvuuksi. Rauhallisuus, maltti ja vahva fysiikka. Et niinku, hienosti puolesta kentästä paino väänsen, ei tuossa mitään harhauteltu, vaan siinä vaan rynnittiin läpi. Ja sen jälkeen kuitenkin maltti tuossa boksissa ja sinne meni KuPS puolustus tässäkin tilanteessa, niin 16 sisällä, niin myöhässä sieltä se meni längistä jostain, mutta näin vaan kävi taas. Onko se sanonta jalat jäi bussiin, onko siinä jotain perää, että matka voi johtaa tällaisiin virheisiin, ettei ole ihan valmiina? No, kyllä, nyt näyttäisi siltä, koska Kuopion puolustaminen on ollut, etenkin tuolla oman maalin läheisyydessä, se on ollut tosi huono. Ajoittain on ollut positiivisia hommia, mutta kyllä Lahti tuolla 16 sisällä sai hirveästi tilaa, oli paljon vaaratilanteita, pääsi pyörittämään tuossa aika vapaasti. Et kyllä KuPSin, jos edellisessä ottelussa Haka vastaan, niin KuPSin puolustus oli tehokasta, niin tänään se kyllä ei tähän mennessä ole ollut kauhean tehokasta. KuPS sai ajoittain otetta ja pystyi järjestämään paikkoja, mutta sitten taas ihan kammottamia virheitä. Joo, tässä on oikeastaan tämä ihme dilemma, mikä joukkuetta vaivaa. Et ajoittain pelasi hyvin, tuli hyvillä hyökkäyksillä, pääsi vastaiskuihin, tuli 4-5 miehen voimi. Siellä oli boksissa pari jätkää tekemässä maaleja hyvin, pelattiin laitaa, tuli keskityksiä, sieltä tuli sitä kautta maalikin. Mutta sitten aivan käsittämättömiä helppoja virheitä, just tuolla oman maalin tuntumassa, niin kuin se Hännisen maali. Hänninen hienosti pisti siitä maaliin, mutta se putsaus, mistä se tuli, niin tommonen huolimattomuus, niin se ajaa joukkueen sitten tonne sarja tyvipää. No näinhän se on. Tässä seuraavassa nähdään, kun Kuopion Palloseura saa otetta hyökkäyspäässä ja tekee jopa komean maalinkin. Jopa. Kyllähän KuPS siellä on taitavia pelaajia kanssa ja täältä tullaan hienosti laitaa pitkin. Loistava keskitys taka-alueelle ja takakulmaan. Siinä hienosti pistää Ogochugani takakulmaan siinä. Mitä mieltä viestistä paidassa? Ootko itse koskaan käyttänyt? Paitaviestiä. Niin. No, en. Okei. Okay. Analysoidaan sitten ehkä ennemmin tätä tilannetta. Oikealta laidalta
Lahden oikealta laidalta, eli KuPSin vasemmalta laidalta, aukesi muutama tällainen paikka. Joo, sieltä päästiin tulee ja niinku, tässäkin tilanteessa niin KuPS hyvin lähtee kyllä vastaisku ja sieltä tulee hieno keskitys. Ja tässä just tämä Pusku, niin maalivahti poikittaisliikkeessä ja sen jälkeen Pusku sinne, mistä maalivahti on tullut. Taisi tulla ehkä vähän maskista, koska mun mielestä maalivahti oli jo saanut pysäytettyä vauhtinsa. Eli mun papereissa maalivahdin olisi pitänyt pystyä torjumaan tää, koska hän oli pysähtynyt jo ennen, mutta saattoi, että tuli vähän sit maskista pallo, ettei sit päässyt ponnahtaa sinne alakulmaan. Jotenkin tuntuu, että kaikki on pedattu kuninkaan paluuta varten. Jari Litmanen ei ole vielä kentälle tullut. Meidän tietojen mukaan tulee pelaamaan noin puolisen tuntia. Nyt käydään ihan pikaisesti katkolla ja tullaan sitten vielä alustamaan mahdollista Litin kentälle saapumista. FC Lahti, Kuopion palloseura, taulussa lukemat 3-1. Kohta toinen puoliaika valmiina alkamaan. Tero Karhu, Litmanen tulee tänään kentälle, sen on päävalmentaja Mäkelä luvannut. Kuka Lahdelta lähtee pois ja mitä se tuo tähän peliin? No tietysti meidän täytyy miettiä, että tuleeko tuossa jotain loukkaantumisia ehkä, mutta mä luulisin, että jos tästä asetelmasta lähdetään vaihtamaan, niin Kainu tulee varmaan ulos, Litmanen tulee siihen Rafaelin kanssa kärkeen. Ehkä pudottaa vähän niin kuin alemmas, tulee tekemään peliä siihen Rafaelin taakse. Silloin saadaan ehkä Eerolaa vielä vauhdikkaammin täältä laidalta mukaan. Mutta Lahti on tällä hetkellä voittanut kaksinkamppailun keskialue ja pystynyt luomaan paineen sinne KuPSin päähän. Et semmoista pallon pitämistä siellä KuPSin alueella ja hienoja syöttöjä, sitä me tullaan näkemään toivottavasti. Ja tilaa tuntuu kentällä olevan, eli nautittava toinen puoliaika on edessä. Nyt kuitenkin Pepe Jürgens kyselee KuPSin puolelta, millä eväillä toiselle jaksolle. Teillä vaiheittain peli kulkee erittäin hyvin ja sitten hirveä määrä virheitä. Mistä se johtuu? Niin, se on henkilökohtaisia virheitä. Niin oikeastaan kaikki Lahden kolme maalia niin on ollut jonkinlaista omaa niin kuin henkilökohtaista virheitä. Me ollaan hyvin pelissä mukana, me ollaan luotu tilanteita, me ollaan hyvä peli ollut, mutta noi pitää vaan pystyä pelaajat itse niin kuin poistamaan ne omat virheet. Et, niin kuin, mä annettiin ihan turhan helposti varsinkin 2-1 johtomaali Lahdelle, että mun mielestä meillä ei mitään niin ongelmia. Pistit Koljoseen lämmittelee, eli vaihtoja tulee kohta. Joo, me vaihdettiin jo Miika Ilo tuossa, että Hevi Hartikainen eli Jani Harmeen kapteeni on kuumeessa, niin vaihdetaan niin kuitenkin sellaiset, jotka ei ole kipeänä. Lähdetään toiselle puolelle. Näin tehdään. Näin, toinen 45 minuuttinen alkamaisillaan. Muistakaa myös edelleen vaikuttaa Pohjolan ottelun vakuuttajaan. Ja kuten siellä Nyyssänen sanoi, Hevi Hartikainen tulee puolustuslinjasta pois ja Miikka Ilo, eli hyökkääjä, tulee kentällä, kun toinen 45 minuuttia alkaa, kun Peter Kari viheltää pelliinsä. Eli jonkin verran KuPSin ryhmitys tulee siis muuttumaan. Patrik Turunen ottaa nyt topparin tontin yhdessä Kinnaslammen kanssa. Reinikainen vaihtaa oikealle ja Tero Taipale ottaa nyt ilmeisesti ainakin näin ensimmäisen sekuntien perusteella vasemman pakin tontin. Ja se muuttuu aika lailla. Nyt tulee ensimmäinen kosketus. Ei, niitä ei tule. Tero Taipale keskittää kohti Joko Dukaa. Ylönen pääsee laukkomaan, mutta Veltheim tällä kertaa edessä. Siinä siis Miikka Ilo, Hollannissakin pelannut hyökkää pelaaja. Ja tulee siis sinne Hynysen pariksi. Katsotaan nyt sitten tällä toisella puolella, miten tuo hyökkäys oikein siellä muodostuu. Mutta näyttäisi ainakin olevan niin, että Tero Taipale todella ottaa vasemman pakin tontin. Siinä nyt ei mitään ihmeellistä sinällään ole, että Patrik Turunen ottaa tuon topparin tontin, sillä hän on enimmäkseen uransa aikana pelannut. Nyt siinä vieressä sitten Kiina Slampi ja Reinikainen, joka pelaa milloin vasemmalla ja milloin oikealla. Tällä kertaa sitten oikean pakin tontilla. Olisi voinut myös olla niin, että Reinikainen olisi tuon vasemman pakin tontin ottanut, mutta nyt hän jatkaa edelleen siellä oikealla. Vanninen. Taipale, Veltheim, Vietanen, korkea pallo, Rafael, hyvä haltuunotto, korte takaisin Rafaelille ja sitten nousee myös Eerola laidalta, Eerola ja
keskitys, mutta se tulee kyllä aivan liian eteen. Suoraan Iiskolalle, jolta nopea heitto Ogudukalle. Yhden maali tänään teeneille nigerilaiselle ilo. Taistelee hyvin ja pitää pallon joukkueellaan. Ilo. Puolen vaihto Taipaleelle. Hietanen. Korte pyrähtää vauhtiin ja hän näytti kyllä liukuvan jalkapohjat edellä tilanteeseen, mutta Kari ei tilanteeseen reagoi. Mikka Turunen, Ylönen, Taipale. Kinnaslampi. Patrik Turunen, Taipale. Nyt kahdella pelaajalla. Kainulla ja Shalalla. Lahti ottaa aika ylhäältä. Rafael on ottamassa siellä Kinnaslampea. Näin vaihtoehdot ovat aika vähissä ja pitkälle joutuu Iiskola avaamaan. Vanninen, Korte, Weltheim. Jälleen Vanninen. Kärkkäinen. Eerola. Korte. Ja heitto vierailijoille. Miikka Turunen, onko Duka? Ei tule sitä kautta mitään. Sitten tulee kyllä Pyry Kärkkäiseltä huono syöttö ja pallo jälleen keltapaidoille. Ogudukan korkea keskitys tulee Ylöselle. Ylönen pääsee pommitamaankin, mutta Kosta Hietanen edessä. Hietanen. Weltheim. Shala. Ja vapaa potku. Hyvin on KuPS aloittanut kyllä toisen puolen. Varsinaisiin maalintekopaikkoihin se nyt ei vielä ole päässyt, mutta rohkeaa peliä, hyvää peliä siellä hyökkäyspäässä, niin kuin tässä tappiotilanteessa tietysti pitäisikin löytyä. Nyt rikkoo Kainu. Litti on ottamassa edelleen lämpöä, kulmalipo tuntumassa. Tuossa puolisen tuntia pitänee aika lailla paikkaansa tänään. Kinnaslampi. Hieno nousu linjasta. Lähtee sitten kuljettamaan aina keskialueelle asti. Ja Hänninen pelaa tämän tilanteen todella fyysisesti. Sitten Patrik Turunen tulee linjasta esiin, mutta pallo jää mustapaidoille. Weltheim, Shala. Vastassa Tero Taipale. Shala haastaa ja Taipale saa jalkansa väliin. Kyllä KuPSistakin näitä miehiä löytyy, joita voi kyllä heittää melkein paikalle kuin paikalle. Se nyt ei välttämättä tietysti aina sitten ole pitemmässä mittakaavassa joukkueen etu. Varsinkin jos siellä puolustuslinjassa koko ajan ukkoa vaihtuu. Se voi vaikuttaa kyllä oman joukkueen peliin negatiivisessa mielessä. Eerolla kolme potkua antamassa. Jälleen kovin matalana tulee ja tulee melkein kaikkien ohi. Ogudukka purkaa Savolainen ja voi kun oli luokaton kosketus. Siitä tarjoutui Kainulle paikka pommittaa, mutta veto jäi aika nuhaiseksi. Mikka Turunen. Ylinen, Vanninen. Shala ei kunnolla osu palloon. Taipale. Turunen. Turusen nosto 16 sisään. Pyry Kärkkäinen katkaisee. Sitten vauhtii Weltheim. Kova syöttö kohti Kainua, Kinnaslampi. Nyt tulee hieno liuku Kinnaslammelta.
ei ehkä nopeudessa ja niitä nopeimpia Veikkausliigan toppareita, mutta siinä näytä kuitenkin oikeaa aikaisuudesta, jolla voi paljon pelastaa. Eerola. Taipale. Hietanen. Korte. Hienosti väliin. Eerola. Ja Eerolan keskitys. Näitä nyt on kyllä Lahdessa nähty viimeisten vuosien aikana. Siis epäonnistuneita keskityksiä. Iskola. Vanninen. Noin! Tiedätte varmasti miksi Lahden yleisö herää. Kuningas ottaa pikkuhiljaa verryttelyasua pois. Ja nyt tulee oikeastaan ensimmäistä kertaa tänä iltana meteliäkin tähän hiihtostadionin monttuun. Eikä ihme. Kinnaslampi vie pallon komeasti pois. Sitten Ylönen. Ilo. Pitkä kuljetus ja kuljettaa lähes sinne omalle maalille asti. Sitten jälleen pallon riisto. Näitä on kyllä tullut paljon KuPSille tänään pallon menetyksiä. Nyt sellainen tulee sitten Lahdellekin. Taipale. Patrik Turunen. Hynynen. Hyvää taistelua siinä tilanteessa. Savolainen. Ylönen. Miikka Turunen. Reinikainen. Onko Duka? Veltheim. Rafael. Ei lähtenyt syöttö Kainulle ja nyt hän ehti ajautua paitsioon. Rafael pelaa keskustaan. Korte. Shala. Ehtiikö Konsta Hietanen apuun? Ei vaan Shala teki omat ratkaisunsa. Taipale. Ja maalipotku. Ammattilaisyleisö reagoi aika voimakkaasti. Siinä Taipale jää kyllä hetkeksi jälkeen. Se nyt on siinä, että on siinä ja siinä työtääköhän enemmän selästä vai siitä kyljen kohdalta, olkapää kohdalta. Ja Littmanen on tulossa seuraavasta katkosta. Ja nyt voitaisiin jo kyllä sanoa, että Sala voisi pistää pallon ulos nyt. Ei pistä, peli jatkuu. Patrik Turunen katkaisee ja nyt hetki, mitä varmasti jokainen suomalaisen jalkapallon ystävä on odottanut viikonlopun ajan. Ja lahtelaisyleisö nousee seisomaan. Kuninkaan paluuosa. Kaksi tapahtuu nyt. Kymmenisen minuuttia toista puoliaikaa pelattu ja kuningas saapuu kehiin. 4 vuoden tauon jälkeen. Jari Littmanen numerolla 10. Ja hieno, upea vastaanotto. Oikeastaan ainoa mahdollinen vastaanotto lahtelaisyleisöltä. Reilu puoli tuntia tänään Litille peliaikaa. Kuka tuli pois? En muista, en nähnyt. Taisi olla Hänninen. Mikko Ilolle varoitus. Vanninen. Ei taida olla ainoa mies, jolla olisi tekosi konseptit, kun Litmanen tuli kehiin. Shala. Rafael. Pitää palloa maltillisesti hallussaan. Sitten Kinnaslammen jalkojen kautta pallo Iiskolalle. Iiskola heitto. Kukaan ei saa oikein syöttöä omille. Kuningas pystyy sekoittamaan kyllä pakan, vaikkei palloa koskisikaan vielä. Pelastihan Fulhaminkin, vaikkei pelannutkaan siellä. Suuret miehet pystyvät suuriin tekoihin.
Kainu. Litmanen. Ja liukuu vielä tilanteeseen ja riistää pallo takaisin Lahdelle. Sitten Kainu. Ei näitäkään nyt ihan joka päivä näe. Siinä vielä. Eikä ole todellakaan ihan joka päiväistä, että Litmanen liukutaklauksella lähtee palloa tavoittelemaan. Komeasti se jäi Litin jalkoihin ja tilanteen jälkiseurauksena kulmapotku. Viideskymmeneskahdeksas minuutti. Korkeana kaartaa ja Litmanen oli siellä tilanteessa. Niin oli myös Iiskola. Litmanen on jälleen parahiksi kuntoutumassa, kun ne tärkeimmät ottelut on alkamassa. Maajoukkueellamme Hanon ensi keskiviikkona peli Israelia vastaan Tampereella. Ja sitä varten tietysti hyvä, että Litmanen saa peli tuntumaan ja minuutteja alle. Vanninen. Jatko menee laidalle. Kainu nostaa, mutta tämä nosto tulee kaikkien yli. Eerola tulee. Mitenkään Eerola. Olipa sittenkin Eerola, joka oli täällä oikealla. Kulmapotku jäljiltä. Ja maalipotku. Iiskola. Jutanen. Miikka Turunen. Sala. Ja Petteri Kari viheltää vaparin. Pietanen. Ja jälleen vapaa potku. Vaihtoja tulee. Nyt panostaa vahvasti Nyssönen hyökkäykseen ja totta kai se on aivan ymmärrettävää. Upi Ylönen kentältä pois ja Pele Koljonen sisään. Kolme kertaa maaliteossa tällä kaudella onnistunut Koljonen. Ne ovat miehen ensimmäiset maalit. Siellä oli poika ja kuningas äskeisessä kuvassa. Kuningas lähtee kuitenkin kuudentossa sisään ja näin Hietanen hoitaa tätä vapaa potkua. Joi! Hyvämme lähtikin. Hieno vapaa potku Konsta Hietaselta. Hyvin ilmavasti on myös Iiskola tilanteessa mukana. Litmanen. Sala. Aivan päätyrään tuntumasta. Sala keskittää. Ja Reinikainen nikkaa pallo päätyrajasta yli. Litmaselta posia omille. Ja kyllä siellä muutama laulu taitaa FCLK:ltakin. Litmaselle ollaan ainakin tämä joukko on aika hyvin laulanut tässä viimeisten minuuttien aikana. Jälleen Hietanen hoitamaan erikoistilannetta. Lahden kulmapotku. Tällä kertaa Ilo purkaa sieltä etutolpalta ja nyt pelasi kyllä aika rohkeasti Lahti. Siellä on ollut oikeastaan ketään varmistamassa keskiympyrässä. Vanninen oli alimpana ja hänkin oli sellaiset 30-40 metriä Kupsin maalista. Juuri ehti purkamaan pallon rajoilta ulos. Korte. Litmanen hieno jatko Kortelle. Sitten Rafael Korte uudelleen. Ja jälleen vapari. Nyt on kyllä Kupsin pelaajat vähän myöhässä näissä tilanteissa ja koko ajan keltapaidat joutuvat rikkomaan
tällä kertaa se oli Miikka Turunen, joka oli myöhässä. Siellä on Eerola, Shala. Shala ainakin poistui sellaisella ilmeellä, että Eerola taisi sanoa, että anna kokeilen. Eerola vähän kuin köyhemmin Roberto Carlos. Vasuria voidaan heikuttaa vaikka kuinka paljon, mutta maali on uran aikana syntynyt yksi tai kaksi näistä vapareista. Nyt tulee sitten todennäköisesti varmaan tämän jälkeen. 63 minuuttia. Eerola ja laukko! Ylläri! Yllätys! Sinnehän se uppoaa! Eerola näyttää. Iskolan taakse pallo menee 4-1. Että pitikin sanomani. 4-1 ja nyt alkaa olla aika taputeltu tämä ottelu. Nyt siellä on kyllä jonkinlaista, siis kaikki kunnia Eerola vapaapotkulle kyllä. Sisäsyrjällä aivan sinne tolpan juureen. Nyt herää vain yksi kysymys, miten Iskola sijoittunut tässä tilanteessa. Muurin pitäisi tietysti tässä ottaako se kimmokkeen muurista. Muuri oli sellaisessa paikassa, että se otti Iiskolan kannalta tuota oikeaa puolta maalista, mutta silloinhan maalivahdi pitäisi tietysti olla siellä vasemmalla puolella maalia. Ainakin tuo äskeisen heittäytymisen perusteella Iiskola ei ollut kyllä lähelläkään sitä. Neljä yksi. Aika kovat lukemat. Nyt Lahti on sitten toden teolla kyllä siinä maaliteossa onnistunut. Pari edellistä peliä siis 1-0. Eikä pelillisesti sen ihmeellisempiä. Nyt on kyllä peli kulkenut ja 10 minuutin aikana ei KuPS juuri hyökkäyksiin ole päässyt. Nyt sitten on pääsemässä Koljonen! Ja Vanninen saa jalkansa väliin, mutta pallo pysyy Koljonen siellä. Koljonen pelaa taaksepäin. Enogaduka. Edelleen Enogaduka. Koljonen ja kulmapotku. Nyt tulee hyökkäys myös vierasjoukkueelle. Pelle Koljonen sitä järjestelemässä. Edellisestä ottelusta me oli kurinpidollisista syistä poissa. Pelle Koljonen kuin myös Miikka Ilo. Nyt kaksikko siellä kentällä, 16 sisällä. Keskitys tulee ja Kymynen yrittää vielä saada sieltä tilannetta aikaan päätyrajan tuntumasta. Ja siellä nyt ainakin hyökkäysvoimaa pitäisi olla. Tämän enemmän ei paljon KuPSin materiaalista pysty enemmän kentälle laittamaankaan hyökkäysvoimaa. Koljonen, Ilo ja Hynynen. No, tietysti Ilja Venäläinen olisi vielä yksi, mutta venäläinen on siis tästä ottelusta pelikielon vuoksi poissa. Sent Petteri. Kainu. Vietanen. Littmanen. Korte. Ulkosyrjällä hyvin laidalle. Shala. Nyt Okoduka puolustaa hyvin ja vie pallo pois. Okoduka sitten ohittaa Eerolan. Kunnes menettää. Vähän menee nyt yksityisyrittelijäisyydeksi KuPSinkin peliin. Okoduka levittelee käsiään. Pelillisesti paljon hyvää kyllä tänäänkin KuPSissa, mutta numerot kyllä aika rumat siihen nähden. Eerola. Kainu, Reinikainen. Nynen. Ottanut nyt vähän alemman miehen rooli siellä keskikentällä.
Kuljosen ja Ilon tultua kentälle. Taipale. Vanninen, Hietanen. Kainu. Roiskaisee vain ylöspäin. On pallo pysynyt aika hyvin KuPSilla viimeisten minuuttien aikana. Taipale. Patrik Turunen. Iiskola. Kainu. Patrik Turunen. Turunen. Vanninen. Sitkeästi on kyllä nyt sahattu oikeaa laitaa ja nyt sitten osuu aika ikävästi. Kainu Patrik Turuseen. Ai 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 ai. Siinä kolahtaa päät aika pahasti. Katsotaan huippua, kun Kainulla päässä. Ei ilmeisesti. Ilmeistä päätellen ainakaan. Paavo! Paavo näin merkki. Paavo on koko! Mitä näyttää Paavo? Näyttikö Paavo, Paavo vaihtoa? Poissa nyt! Mitä Eno? Kyllä. Paavo näytti vaihtoa. Se oli oikea temppu Paavolta. Paavo tietää nämä jutut. Kemppinen tulossa kentälle. Sitten onkin. Ylimäkelä tehnyt kaikki kolme vaihtoansa. Nyyssäsellähän olisi vielä yksi vaihto tekemättä. Petteri Pennanen olisi yksi vaihtoehto. Pekka Kainu siis kentältä pois. Toivottavasti nyt ei mitään pahempaa käynyt tuossa yhteen törmäyksessä. Jonne Kemppinen sisään. Kolme maalia tällä kaudella tehnyt Kemppinen, joka varsinkin oli alkukaudesta hyvässä vireessä. 70 minuuttia täyttyy, vapaa potku kaukaa. Korte. Litmanen tulee taustalta, Korte. Sitten syöttö laidalle, Kemppinen. Litmanen takatolpalla, Kemppinen pelaa taaksepäin. Korte ei kuitenkaan ehdi ajoissa tähän palloon. Korte, Kinnaslampi. Ilo menettää. Hietanen. Shala. Eerola. Ja jälleen on tilaa. Eerola ja nyt tulee hyvä keskitys. Irtopalo hukkaa tällä kertaa Rafael. Hattu häämytti jo silmien edessä, mutta ei tule vielä kolmatta osumaa. Iiskola torjuu aika pahan näköisesti siihen eteensä. Nyt tuli Eerolalta hyvä keskitys. Nyt vaan ennen. Bell time. Eerola. Tulosvedon alustava kerroin. Ei kovinkaan suuri, joten veikkaat ovat ilmeisesti reagoineet Litmasen tilanteeseen tänään. Kiinnitti vielä hirveästi. Laaden peliin ole ehtinyt vaikuttamaan. Taipale. Korkea keskitys ja suoraan Schent-Peterille, Pyhälle Pietarille.
28-vuotias unkarilainen, joka pelaa nyt ensimmäistä kertaa ulkomailla. Litmanen. Litmanen ja upea syöttö Rafaelille! 5-1! Ja siinä oli Kuninkaan näkemystä. Loistava syöttö ja nyt täällä on lähes joka ukko. Ja kaikilla kunnioituksella Akka pystyssä taputtamassa tälle loistavalle läpisyötölle, joka tulee Litiltä. Ja Rafael paukottaa nyt sen kolmannen. Siinä vielä Litmanen katsoo. Malttaa, Rafael juoksee ja suoraan siihen. Kuinka monta kertaa tämäkin on nähty? Mahtava. Pieni ulkosyrjä, kosketus. Ei sen enempää, mutta kuten Karhu sieltä studiosta sanoi, saa näyttämään sen kaiken niin kovin helpolta. Viisi yksi. Okaduka taiteilee hyvin. Edelleen Okaduka. Pieni vippaus ulkosyrjällä. Koljonen etyy ja maali. Mutta ohi menee. Siinä oli sitten heti KuPSin vastaisku äskeisen tilanteen jälkeen. Näppärä Okadukan neppailua ja hyvin irtoaa kyllä Koljonen sieltä puolustuslinjasta. Haastaa hyvin myös St. Peterin, mutta ei saa enää vaikeasta asennosta laukausta maalia kohti. Sitten jälleen yritetään pelata sinne puolustuksen taakse. Tällä kertaa Kemppiselle. Iskola. Avaduka. Vastaan Veltheim. Uudelleen Okaduka. Reinikainen. Kinnaslampi. Korkea nosto Eerola. Saa sitten Okaduka vähän jaloilleen. Veltheim potki ohi pallosta. No nyt on vähän noussut tulosvedokin alustava kerroin. Aikamoinen maali-iloittelu kyllä tänään nähty. Peräti 6 häkkiä. Siellä yläkulmassa ei KuPSin kannattajat, jotka ovat siinä nyt kuvan keskellä. Siellä ei suurta iloa varmaan tällä hetkellä ole. Heitäkin ihan kiitettävästi saapunut ja Lahteen. Hankalat, vaikeat vieraspelit sen kuin jatkuvat KuPSin kannalta. Rafael, hyvä pallon riisto. Litmanen! Ai, olikohan. Vartti jäljellä. Sala on karkaamassa. Ai. Ettäs kehtasi epäillä avustava. Lähelläkään. Litmanen. Veltheim. Ja keskitys tällä kertaa Kemppiselle ja vanha kunnon syöksyposku. Iskola noukkii kuitenkin pallon. Hieno oli Kemppisen pusku. Ei aivan riittävästi voimaa, eikä kyllä tarkkuutakaan saanut siihen. Ilo. Patrik Turunen vähän karkaa jälleen palloja. Liuku. Heittäytymisestäkään ei juuri hyötyä ole. Schala pääsee vapaasti juoksemaan pallon kanssa. Litmanen ja... Mitä tekee Petteri Kari? Litmanen karku teillä. Punainen kortti Kinnaslammelle ja rangaistuspotku Lahdelle. Kinnaslampi joutui repimään. Kuten todettua, ei ehkä niitä nopeimpia puolustajia Veikkausliigassa jalalla. Siinä tulee hieno pallo Schalalta ja Kinnaslampi repii Litmasen nurin 16 sisällä. Suora punainen. Se on Petteri Karilta tällä kaudella kolmas punainen.
55. minuutti oli, kun Jari Litmanen tuli kentälle. 22 minuuttia myöhemmin. Yksi mahtava läpisyöttö ja nyt tilaisuus tehdä heti maali. Ai ai, kun nyt olisi liveveto käynnissä, saisi veikata. Tekeekö Litti vai ei? Eikö se niin ole edelleen, että se epävirallinen tieto, että kaksi epäonnistunutta rangaistuspotkua koko uran aikana. Ajaksissa joskus aikoina, en muista vastustajaa. Oli ainakin yksi. Nyt Litmanen pallon taakse. 78. minuutti. Iiskola maalilla Litmanen ja varma sijoitus. Kuninkapaluu osa 2 on ollut enemmän tai vähemmän onnistunut. 6-1. Tuttua Littiä. Pikkuhypyt ennen potkua. Siinä niin vielä. Sama tavaramerkki. Ja varma sijoitus. Ei se nyt niin hirveän kaukana loppujen lopuksi ollut, ettei Iiskola siihen olisi ehtinyt. Aavistaa kyllä samaa kulmaan. Siitä vielä lähikuvasta katsoo. Ensiksi Iiskola. Ja takanurkkaa. Kuusi, yksi. Ja Ogodukhalta viedään jälleen pallo pois. Shala, Kemppinen ja lisääkö tulee. Nyt on kyllä varsinainen murha meneillään hiihtostadionilla. Nyt vielä siis Kinnaslampi puolustuksesta ulkona. Ja yleisö tänään Lahdessa reilu 4163. Se on pienoinen pettymys kyllä varmasti FC Lahden organisaatiolle. Sellaista minimissään 5000 tänne kyllä odoteltiin tänään. Näin ainakin kun Lahden seurajohdon kanssa juttelin ennen pelin alkua. Hartaasti toivottiin, että lukema 7 alkaisi. Se on kun Litmanen edellisen kerran palasi, eli 4 vuotta sitten. Silloinhan yleisö oli reilu 12 000, mutta tietysti silloin erona oli se, että silloin jaettiin ilmaislippuja, vaikka kuinka paljon. Tähän otteluun ei ole jaettu ilmaislippuja. Siinä alusta mä kerroin nyt tulosvedosta. Luonnollisestikin hän nousee koko ajan. Ja kyllä on ollut mustilla kuhnureilla virta vaikka kuinka paljon. Litmasen tultua kentälle. Litmanen hassuttelee kuudettassa sisällä ja pelaa sitten taustalle ja 7-1! Beltheim maalin teossa. Nyt on kyllä sellainen murha, ettei mitään rajaa enää. 2 syöttöä ja 1 maali. Jari Litmanen reilu 20 minuuttia kentällä. Mahtavasti hän näkee Beltheimin nousun sieltä. Taipale pyörii siinä edessä. Ja kyllä varmasti kannatti lahtelaisten tänään paikalle saapua. On ollut aika hieno show. Ja muistakaa toki Litmasen haastattelu sitten heti studiossa tämän ottelun päätyttyä. Hieno oli myös Beltheimin sijoitus. Ja Jukka Beltheim, joka KTP-pelissä pelasi siis ensimmäisen ottelunsa Veikkausliigassa. Siinä muuten, jos hetkeksi voisi mennä Jukka Beltheimin pään sisään, niin voisi miettiä, että kaveri pelasi kuitenkin vielä tammikuussa Malediivien pääsarjassa. Kuka edes tietää, missä on Malediivit? Saati sitten, kuka tietää, että Malediiveilläkin on pääsarja. Beltheim vaikutti siellä, tuli takaisin Suomen kamaralle. Siirtyy pelaamaan City Starsi kakkoseen. Voitte pelata siellä kevään. Ja nyt hän tekee Jari Litmasen syötöstä maalin. Beltheimillakin mielenkiintoinen elämä. Tämä on kuin joku harrastelija, näyttelijä.
kävi siellä ryyppyreissulla Taimaassa ja siirtyi sitten johonkin Espoo. Harrastelijateatteri ja yhtäkkiä olisikin Helsingin kaupungin teatteri päälavalla Vesa-Matti Loirin kanssa. Kyllä mä oon ihmeellinen. Rafael! Kemppinen. Yli menee tällä kertaa. Nyt jokainen haluaa kyllä päästä näihin maalikarkeloihin. Rumilla lukemilla tulee kuokkaa tänään KuPSille. On joutunut kyllä nyt kuhnureiden jyrän alle. Ja tämä ottelu vain entisestään nostaa panoksia meidän seuraavaan TV-otteluun, joka on nyt kyllä äärimmäisen mielenkiintoinen. Inter Lahti ja kaikille Veikkausliigan ystäville ja varmasti nyt jo muillekin. Jotka nyt ainakin viimeistään siinä vaiheessa, kun Litmanen tuli Veikkausliigaan, ovat kiinnostuneet kotoisesta pääsarjastamme, kun tulee jälleen pallo Litmaselle! Ai, mikä tippi! Herra jestä sentään! Itkisinkö vai ihailisinko? On se vaan kova mies. Nyt Rafael tarjoilee upean syötön, aivan kuten Litmanen tarjoili aikaisemmin Rafaelille. Haltuunotto ja mahtava kosketus palloon. Kaksi maalia ottanutta syöttöä sellaisen puolen tunnin aikana. Jokainen voi tietysti niissä omissa papereissaan päänupissaan höpötellä vaikka kuinka paljon vastustajan tasosta tänään. Se ei ehkä ole ollut kovin suuri. Jokainen voi samalla kysyä itseltä, että koska viimeksi Jari Litmanen on edes pelannut. Se oli kesällä joskus kuntouttanut itseään ja nyt tehnyt aikamoisen paluun. Osa kaksi. Harvoinen jatko-osat ovat parempia kuin varsinainen ykkösosa, mutta nyt näyttää aika vahvasti siltä, että tästä sellainen tulee olemaan. Tästä sellainen tulee. Rafael Hietanen, Litmanen, Hietanen, Kemppinen, Litmanen, Beltheim, Eerola. Ja Eerolalta tulee nyt läpi syöttää, joo, on ihmeellinen ilta. Tällä kertaa keskitys vähän karkaa, Rafael käy sen kuitenkin hakemassa aivan rajan tuntumasta. Hietanen, Rafael, Vanninen. Ja jos nyt mitään voi tällaisen vajaa 30 minuutin pelin perusteella päätellä Litmasen vaikutuksesta Lahden peliin. Ihan hirveästi olen mielestäni sotkenut Lahden kuvioita. Alustava tulosvero kerroin. Ohoja. Tulee antamaan kyllä aikamoisen boostin jokaiselle Lahden pelaajalle. Se on kyllä näkynyt tässä viimeisen reilun parinkymmenen minuutin aikana. Mestaruusjahdissa Lahti on muutoinkin. Ja nyt vielä entistä enemmän. Nyt Litmanen ruokkii Shalaa. Shalaa ja hieno nosto Kemppiselle suoraan nuppiin. Vähän jää puskuheiveröiseksi. 3,5 minuuttia ennen loppua. Nätti kuvio. Ehkä se tuli pikkaisen liian taakse ja näin Kemppinen joutui vähän hakemaan voimaa tuohon puskuunsa. Hietanen. Rafael.
korte. Pietanen. Litmanen. Rafael. Uudelleen Litmanen. Pikkunosta siitä Hynysen ohi laidalle Hietaselle. Uudelleen Hietanen, jälleen heikko purku Kupsulle Aisilta ja pusku Litmaselta ja paluu pallo sisään. 9-1. Eipä olekaan siellä lippu pystyssä kyllä. Ei pääse Jonne Kemppinen. Vielä maalitekijä listalle. Siinä vielä Hietanen ja loistava pusku Konsta Hietaselle. Mitenkään tuosta nyt sai taas paitsion. Ja nyt on sellainen avustava. Viitä linjalta kyllä nähdäkseni lähti ainakin tuo hidastuskuvan perusteella. Ja jälleen. Sen puolustus on nyt tietysti täysin tuuliajolla. Sitä se on pitkälti ollut kyllä oikeastaan koko pelin. Nyt vielä tietysti enemmän, kun siellä on yksi mies vähemmän. Ja kun taululla on lukemat 8-1, niin kai siellä muutamalla pelaajalla voi jo vähän sellainen tuntuma ollakin, että voi kun pääsisi äkkiä takaisin Savoon. Taitaa olla Veikkausliigan rumimmat lukemat tältä kaudelta. Honkaan pyöritteli vakaa 7-0. Ja sinne samaan kastiin taitaa mennä. Nyt on ainakin Ilimäkelän miehistä tehnyt maaleja. 8 tähän yhteen peliin. Tätä ennen 15 pelissä 20. Omeasti kaunistuu maalitilasto, jos ei muuta. Kuten todettua. Tämän esityksen perusteella todella antaa aivan uskomattoman itseluottamus ruiskee koko FC Lahden miehistölle. Ja siksipä voi jo tässä vaiheessa pikkuhiljaa odotella meidän sunnuntai-tv-otteluamme, siis Inter-Lahti-kärkiottelu. Ja siinä jo ratkotaan aika lailla loppukautta silmällä pitäen. Hyvin mielenkiintoinen ja hieno ottelu, jossa varmasti panoksia ensi sunnuntaina riittää. Ja se pelataan siis sunnuntaina poikkeuksellisesti eikä maanantaina. Alkamisaika on toki sama, eli kello 19. Suomalaisille jalkapallon ystäville kertokoon myös siis, että Urheilu Plus-kanava televisioi torstaina Hakan UEFA Cupin ottelun on Brentbyytä vastaan. Sekin alkaa kello 19.00. Sen lisäksi olympiajalkapallo siis edelleen jatkuu ja Bundesliga starttaa. Joten nyt on ainakin jalkapallon herkkua luvassa. 2 minuuttia lisäaikaa tähän otteluun. Puolisen minuuttia pelattu. Onko Dukha? Hynynen tekee oman ratkaisunsa. Ilo ei pääse siihen irtapalloon. Veltan purkaa ja vielä Laati pääsee hyökkäykseen. Shala. Sitten Rafael. Takaisin Shalalle, joka en nyt aivan tiedä mitä yritti keskittää vai laukausta. Laukausta. Iskola oli päästänyt Veikkausliigassa tällä kaudella 26 maalia ennen tätä iltaa. Laitaa lukeutua yhteen. Surullisimmista. Tietysti Iskola ei kovinkaan monesta maalista nyt ainakaan syyttää voi. Ja Laati namuttelee jälleen ja Shalan vasemman jalan laukaus. Noin pikkaisen takatolpalta ohi. Iiskolan avaus. Koljonen
Hynynen. Hynynen uudelleen ja Petteri Kari viheltää pilliinsä. Ilta-Lahden jalkapallostadionilla päättyy ja se päättyy kyllä aikamoisen näytelmän jälkeen. 8-1 ja yksi on ylitse muiden edelleen. Numero 10. Ylivertainen esitys kyllä. Huikea paluu Jari Litmaselta kotiin. Tätä varmasti kannatti viikko kaupalla spekuloida, kun Litmanen harjoitteli FC Lahden kanssa. Nyt se sitten lopulta toteutuu ja oli varmasti hieno hetki meille monista suomalaisen jalkapalloilun ystävistä puhuttaessa ja varsinkin tietysti FC Lahden faneille, jotka eivät mitään muuta odottaneetkaan kuin sitä, että Litmanen juuri FC Lahden valitsisi, jos Veikkausliigaan palaa. Ottelun vakuuttaja tänään Rafael. 3 maalia. Ja näin pääsi siis pitkästä aikaa Rafael maalin makuun ja nyt sitten pääsi kupsikunnasta kustannuksella oikein kunnolla. Siinä pääsi nauttimaan Drillon Shalan hienosta esityöstä. Iltalehden leijonapelaajat Jari Litmaselle 2 leijonaa. Onnallisit kuningas ensiksi ja sitten Drillon Shalalle 1 leijona ja Rafaelille 3 leijonaa. Ja muistakaa siis studiossa vielä myöhemmin tänään. Aki ja Tero jatkavat ottelun ruodintaanalyysiä ja ennen kaikkea Jari Litmasen haastattelu vielä myöhemmin tänään tulossa. Lahti voittaa siis tänään KuPSin murskalukemin 8-1. No niin, Jukka, ensinnäkin onneksi olkoon, hieno voitto, mahtava tunnelma tällä hetkellä. Muutama viikko sitten pelasit vielä tuolla rivareissa ja nyt ensimmäinen maali ja Litmanen syöttää. Miltä tuntuu? Kiitos. Hyvä tähän se tuntuu. Siitä. Olisitko voinut kuvitella muutama viikko sitten, että liigassa kohta tulee maali ja Litti syöttää? Täytyy sanoa, että ei tullut kyllä pieneen mieleenkään. Näin se käy. Minkälaista oli Kunkun kanssa pelata? Onhan se. Helppoa, kun hän osaa hommat, niin ei sinne tarvii itse päätä. Tänään tuntui siltä, että kaikki toimi teille. Kyllä joo. Toinen puoli aika varsinkin vähän tiukennettiin ennen kaikkea puolustuspeliä, niin ei KuPS päässyt niin paljon hyökkäämään. Niin sehän se helpottaa hyökkäystäkin. Ei muuta kuin onneksi olkoon avaus maalista ja voitosta. Nyt ei muuta kuin huilaa. Kiitos paljon. Huomenna töihin. All right, ja me pidetään ihan pieni mainoskatko sitten studioon ja studion jälkeen vielä haastatteluun, missä varmasti myös Jari Litmanen nähdään. No niin, tervetuloa Tero ja hyvät katsojat. 8-1 FC Lahti Kuopion palloseura. Ihan nopeat fiilikset. No en mä oikein tiedä, että tää on ihan mieletön sessio takana. 8-1 Lahti aivan huikee tokalla puoleen. Litmanen tuli, tiedät sä, ja en tiedä, vetää sanottomaksi. Tää oli aivan mieletöntä. Mä oikein tiedä, mistä päin nyt lähtis purkamaan. Jari Litmanen siis pelasi reilut puoli tuntia. Oliko KuPSin selkäranka katkennut jo ennen sitä, vai oliko se, että kun ne näki, että numero 10 tulee sisään, että jotain tuli housuun? En mä tiedä. Lahti pelasi hyvin ennen kuin Litmanen tuli sisäänkin siinä ja voitti kaksinkamppailut. Sen jälkeen tuli maali vielä. Ja siinä vaiheessa, kun Litmanen tuli kentälle, niin Kuopio sen jälkeen saanut palloa sinne Lahden puolelle. Lahti voitti kaikki kaksinkamppailut siinä keskellä ja kakkospallot ja sai painetta sinne. Ja sen jälkeen se alkoi olla ihan huikealla tasolla se show pyöri siinä, että siellä Litmanen aivan käsittämätöntä touhuu, tiedät sä. Tuli vaan sellainen fiilis, että ketä Messi, ketä Maradona, siis tää on oikeesti sitä. Täällä huudettiin täällä studiossa, kyllä, siis ilosta, ainoastaan ilosta. Sirkkukin tuolta, tiedät sä, toiselta puolelta, niin paita pois ja mieletön karnevaali meininki. Ihan huikeeta oli kattoa. Ja sit Rafu siihen mukaan vielä, tiedät sä, alkoi nostaa pikkasen päätä, look away syöttö ja siis aivan mieletöntä. Katsotaan tässä kohtaa, mitkä olivat meidän ottelun pointit
Näistä siis tarkempaa puhetta vielä tämän seuraavan vartin aikana. Tulemme myös saamaan Jari Litmasen kommentit tuoreeltaan ja ensimmäisenä tämän pelin jälkeen. Taktiset muutokset, Jari Litmanen. Jos taktisiin muutoksiin mennään, mitä taktista tapahtui Lahden pelissä, kun Litti tuli sisään? No siinä Litmanen tuli kehiin ja Hänninen veksi ja Kainu laittaa ja sitten panttiin myllypyöri. Eihän siis se kummempaa. Että, sen jälkeen siinä alkoi olemaan kivasti tilaa. Kupsi oli niinku jo mennyttä kalua siinä 4-1 vaiheessa ja sen jälkeen alkoi olemaan tilaa. Lahti pani palloa kivasti liikkeelle. Sai pelattua selustaa, luotua paikkoja laidolta. Siinä oli mun mielestä niin kuin kaikki osa-alueita, mitä hyökkäyspelissä voi olla, niin Lahti näytti tuossa toisen puolella. Mutta näyttikö jotenkin jopa siltä, että jatkossa Litmasta ehkä pelutettaisiin Rafaelin rinnalla vähän ylempänä, ehkä kuin mihin on totuttu? Kyllä mä luulen, että Litmanen tulee siinä pelaamaan siellä, mistä tarvitaan. Varmaan ajoittain on siellä ylhäällä, välillä tulee vastaan, tekee alempaa peliä. Tuohan näytti aivan mielettömän hyvältä toi yhteistyö Rafun kanssa tänään. Ja se oli vielä tosi kiva katsoa. Litmanen tuli kentälle siinä, niin kuitenkin niinku ihan sillä lailla oikeastaan pikkuhiljaa, että siinä kävi muut kamerit. Hietanen kävi vetämässä hyvän vapaapotkun. Eerola pisti hienon maalin vapaapotkusta. Litmanen varmasti olisi voinut näissä jo ottaa roolia, mutta tavallaan niinku tuli siihen joukkueeseen mukaan niinku nöyrästi ja pikkuhiljaa. Joo, ja näytti, että on ansainnut paikkansa ja koko ajan tosiaan, niin kuin sanoit, paremmin sisään, isompaa roolia. Joo, kyllä. Ootko valmis katsomaan ilotulitusta? Joo, kyllä. Panna Kela pyörimään. Pistetään Kela pyörimään. Täältä näitä tulee sitten. Tässä on tämä Eerolan vapaapotku. Hieno vapaapotkumaali. Siinä Pirkkunen taas just mainostaakin, että paljon tehnyt maaleja vapaapotkuista. Hieno. Pisti jauhot suuhun pitkätukalle selostamaan. Ja aivan oikein. Merkille pantavaa, Konsta Hietanen veti hetki ennen tätä vaparin sitten Kalle Eerola, eli Litti ei kovin isossa roolissa vapareissa. Ei, ja lähti pikkuhiljaa Litmasen ensimmäinen suoritus taas olla liukutaklaus ja pallon riisto. Että kyllä mun mielestä siinä lähdettiin niinku nöyrästi, niinku tultiin mukaan joukkueeseen ja Litmanen näytti, että se pelaa ehdottomasti niin joukkueelle ja joukkueessa ja haluaa olla osa, että Lahti toimii mahdollisimman tehokkaasti. No niin, ja sitten ehkä vielä parempaa showta. Joo, no tää on tätä. Maailman parasta herra jesta osaamista. Sentään. Ulkoterällä tyhjään tilaan Rafaelille. Ja tosiaan Litmaselta erinomainen suoritus, mutta myös Rafaelilta. Kyllä, Rafaeli tosi hyvä. Tässä tämä Litmasen syöttövalikoima, se on niin huikea. Hän pystyy potkaisemaan alakierteitä, sisäkierteitä, ulkokierteitä. Tässä pannaan hyvä ulkokierteinen syöttö Rafaelin. On helppo ottaa se mukaan, panna siitä sisään. Hän pystyy, tämä syöttövalikoima on niin huikea ja hän osaa käyttää niitä oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Että ei sitten tarvitse panna kuin lapa eteen. Niin tässä ulkosyöttö pikkasen kierrettä pallossa ja siitä se lähtee suoraan kuin ohjus maata pitkin maaliin. Tässä vaiheessa Kupsin kannalta kovin taistelu käydään enää siinä, että kuka saa Litmasen pelipaidan pelin jälkeen. On tämä aika jotenkin alistuneen näköistä toimintaa. Tuntuu, että maestro Litmanen kuningas on ottanut paikkansa ja kukaan ei hänelle tänään mitään voi. Kohta päästään katsomaan vielä yksi välähdys Jari Litmasen osaamista ja tästä se tulee. Joo, no tässä, kyllä. Kato, pyörittää, maltilla tuon rauhallisuus ja sit näkee, miten se voi nähdä tonne selkään, niin kuin, ihan kun se olisi, että silmät selässä, se näkee, sieltä tulee Veltheim ja panee maata pitkin kivasti ja Veltheimit loistava viimeistely. Ja nimenomaan, mistä se Veltheim tulee, kuinka kaukaa, sitä ei tästä kuvasta nähdä, mutta se syöttö, kun se lähtee, niin Litmanen tosiaan, hänen täytyy tietää, että sieltä tulee Veltheim. Tämä on just sitä Litmasen pelaamista, hänellä pääpyöri, hän tietää, mitä kentällä tapahtuu. Tässä vaiheessa varmaan katsoo, kyllä, näkee sieltä niinku tää pelikäsitys. Tää on aivan huikeeta taso. Tuolla niinku MM-kisoissa niin oot tällaisen pelikäsityksen omaavia pelaajia. Semmoinen kriittinen kysymys Litmasen esityksestä. Minkälainen mittari Kups oli lopussa, pelasi vielä vajaalla? Mitä johtopäätöksiä tästä voi vetää Litmasen pelikunnosta sun mielestä? No siis nämä suoritukset, niin kuin, että se on ihan sama tekeekö näitä juttuja kolmosdivisioonassa tai tuolla tai MM-kisossa. Nämä vaatii taitoa. Nämä jokainen yksittäinen syöttösuoritus, niin nämä on niin taitoa vaativia, pelikäsitystä vaativia juttuja, että ei tää mun mielestä ihan sama mikä jengi tossa on, niin tää vaan niin nämä jutut mitä Litmanen tekee, niin nämä on niin huikealla tasolla, että ei toi Kupsin niin pelaaminen sinänsä vaikuta siihen. Se, että
Lahti sai näin paljon paikkoja, oli tilaa ja totta kai niin kuin kaikki se tilanteiden määrä ja toi tietyllä tavalla aika yleisesti hyökkäys, niin totta kai se vaikuttaa, että KuPS on tuossa noin juossut 80 minuuttia pääpunaisena ja näin, huikea nosto, sinne meni. Ihan pienen hetken kuluttua saamme ruutuun Jari Litmasen pitkän haastattelun ensifiilikset tämän Suomeen paluun jälkeen, mutta katsotaan Veikkauksen kertoimet tämän pelin jälkeen. Tulosvedossa se sitten pomppasi aika mukavasti. Kas näin, 629. Hellu rei, voisi sanoa. Katsotaan samaan syssyyn myöskin sarjataulukko tämän illan otteluiden jälkeen. HJK siis pelasi Vaasan Palloseuraa vastaan, klaarasi sen ottelun 1-0, eli HJK todella hyvin gameissa mukana, kuten myöskin Lahti. Joo. Mitä sanot KuPSista? Nyt tuli rumilla lukemilla takkiin. Taitaa olla Kotkaa vastaan seuraava peli. Jos Kotka sen voittaa, niin KuPSilla on enää 1 piste. Ikävä tilanne, on aina helpompi tulla takapäin ohi, kun pitää asemia. Pitää ihan paikkansa. KTP on pantu suohon jo tässä näin pitkin kautta. Että musta KTP ei muuta kuin voitettavaa. Viime ottelussa voitto, positiivinen fiilis. Iso peli KuPSille. Mutta tässä on myöskin semmoinen kääntöpiste, että voit olla KTPstä, niin KuPSihan hinaa itseään tuossa ylöspäin ja painaa mahdollisesti Mariahamina ohi, joten KuPSi voi unohtaa tämän pelin ja kannattaakin. Ei sitä oikein pysty heti ja lukemat on niin herskit taulussa, mutta niin näin on vaan tehtävä ja iso peli. Se on todella iso peli, Kinnaslampi pelikielossa vielä punaisen kortin takia ja näin poispäin. Jari Litmasen kommentteja odotellessa, jos mennään katsomaan tästä Lahden tulevaa. Siis Lahti todella hyvin taistelee tällä hetkellä meillä sunnuntaina. FC Inter, FC Lahtia. Nyt voi jokainen lukea sarjataulukosta sen ottelun merkityksen. Rafael, pitkä kuivakausi takana. Rafulla nyt 6 maalia. Litmanen, nopeasti laskettuna, onko 2+2? 2+2, joo. Joo. 30 minuuttia kentällä. Heitä ihan oma analyysi siitä, mitä odotat tuosta Inter-pelistä, jos sitä jo pohjustetaan. Ei, kyllä mä odotan siitä niin kuin äärimmäisen kovaa. Tosiaan Inter voitti Hakan vieras 4-0. Pelaa mielettömän kivaa futista koko joukkueella. Joukkue on hyvin organisoitu, puolustaa tiiviisti, lähtee nopeasti hyökkäyksiin, pallo liikkuu. Lahti näytti tällä hetkellä tokalijaksolla, että sen pallollinen peli, se on todella hyvä. Siellä on taitavia yksilöitä keskikentän. Rafaeli Litmasen yhteistyö alkoi näyttää niin kuin todella positiiviselta ja mitä futsi Interin pelaajat, jotka katsoo tällä hetkellä lähetystä? Kyllä mä veikkaan, että ne on tiedätkö, aika innoissaan. Hei, tonne tulee niinku ihmisiä katsomaan peliä ja ne pääsee näyttämään, niinku, että mitä ne osaa. Ja sama Lahdella, että kyllä niinku on hieno peli tulos kerta kaikkiaan. Kyllä. Nyt sitä herkkua kannattaa katsoa, kun sitä on luvassa. Hyvät katsojat, seuraavaksi Pepe Jürgensin haastattelussa kuningas Litmanen. No niin, Jari, ensinnäkin onneksi olkoon. Tervetuloa takaisin ja melkoinen fiilis täällä. Vai ei muka pelituntumaa? No joo, siis tässä on turha vetää vielä mitä sen suurempia johtopäätöksiä. Että, oma kunto tietysti niin on menossa ylöspäin. Tuossa on jonkun verran pystynyt jo yksilötreeniä tekemään ja sitten joukkuetreeniä. Et kuitenkin muutama kuukauden taas se ensimmäinen peli, että onhan se aina vähän eri tapahtuma. Ja tietysti niin joukkueella oli hyvä vire tänään ja tietysti niin KuPSilla selkäranka katkesi siinä 4-1 tilanteessa, että sen jälkeen peli oli jo käytännössä katsoen ohi. Että turhan suuret niin kuin lukemat, että ei varmasti niin voi sanoa, että nyt niin me noin hyviä oltiin tai KuPS noin huono, että ei missään nimessä. Että niin se loppu oli siinä tosiaan vähän pelin pelaamista pois sitten. Olit ainakin hyvin aktiivinen omassa pelissä tänään. No tietysti tarkoitus oli, kun nyt sitten tulee sen reilu puoli tuntia sisään, niin yrittää saada mahdollisimman paljon niin tietysti kontaktia itse peliin ja tietysti pelikavereihin. Nyt täytyy muistaa se tosiasia, että mä en tunne näitä pelaajia kovin hyvin, eikä he ole pelannut mun kanssa. Että tietysti niin me molemmat joudutaan vähän sopeutumaan toisiamme. Miten sulla kokemusta suurista areenoista ja seuranvaihtoja aina ensimmäinen peli jännittää tänään kotistadionilla, niin oliko edes pikkasen sellaista kutinaa? No joo, kyllä nyt varmasti tässä voisi saada semmoinen niin kuin ylimääräinen jännittäminen on mennyt pois, mutta semmoinen odotus on tietysti aina hyvä olla. Eli siis tässä nyt sitten viime viikon torstaina
otettiin puheeksi, että jos mä nyt sitten loppukaudeksi tulisin pelaamaan ja tota, niin, sitten perjantaina sovittiin asiat, niin siitä lähtien tietysti niin alkoi keskittyminen tähän otteluun ja normaalit sitten otteluun valmistavat rutiinit. Että nyt tässä tosiaan moneen kuukauteen ei semmoista ollut, että onhan se vähän aina erilaista, että voi sanoa, että on niin kuin työpäivä tai sanotaan näin, että semmoinen niin kuin juhlapäivä enemmänkin. Niin ja huhujen mukaan toi maajoukkuekin on edelleen mukana, eli tämäkin peli varmasti kertoo sen, että olet mukana ensi viikolla Israelin vastaan. Itse asiassa en ole siitä asiasta maajoukkueen valmentajan kanssa vielä ollut missään yhteydessä, että voi olla, että nyt tulevalla viikolla niin jonkunmoinen kontakti on olemassa. Kontaktista puheen ollen vähän pitelit kylkeä tuossa lopussa ja hetken oli yleisökin ihan kauhussa ja hiljaa. Mikä siihen tuli? No se vähän kiristi tuo kylki, mutta mä luulen, että se tulee tuosta selästä. Et siinä oli vähän kireyttä, mutta ei mistään vaarallisesta ole kyse, mutta yksi johtaa toiseen. Ensi viikolla sitten meillä taas TV-peli Turussa Inter. Sarjan johtaja tulee silloin vastaan. Joo, tietysti niin nyt tässä pikkuhiljaa katsojat seuraavaa peliä, se Inter taitaa olla ohjelmassa. Että, joo, tosiaan sarjanjohtaja, niin tietysti aina haaste. Tänään 2 maalia, hieno voitto. Meillä on tuonne studioon tullut paljon kyselyitä siitä, että hymyileekö Jari Litmanen koskaan? No jos on töissä, niin silloin ne otetaan tosissaan. Eli ei hymyilytä, vaikka peli oli tällainen ja paluu oli onnistunut? No, unohdetaan tämä peli ja mennään sitten seuraavia kohti. Okei, kiitoksia. Onneksi olkaa. Taisi ainakin Pepeä hymyilyttää, kuten myöskin täällä studiossa. Mitäs sanot Litmasen kommenteista? Aika analyyttistä puhetta. Joo, kyllä. Ja varmaan niin kuin kova keskittyminen ollut tähän peliin. Ja uskoisin, että on sillä lailla jännittänyt myöskin. Että tosiaan pitkä aika, kun ei ole pelannut kotiyleisö edes Suomessa, niin odotukset on hirveän kovat. Että kyllä mä luulen, että aika helpottunut kaveri tuossa oli. Et aivan huikea esitys 2+2, että oli kentällä tilaa tai ei, niin loistavia henkilökohtaisia suorituksia ja se niinku Litmasen osaaminen ja ammattitaito, se tuli aivan käsittämättömän upealla tavalla tuossa esille. Katsotaan sitten seuraavaksi, minkälaisia ilmeitä on FC Lahden valmentajalla pelin jälkeen. Taululla hurjat lukemat 8-1. Jari ei suostunut hymyilemään. Hymyileekö päävalmentaja? Tässä on kaikki, mitä irtoaa. No, mitä sanot pelistä? Luovuttiko KuPS vai olitteko te ihan loppuun saakka näin hyvin? No tietysti varmaan molempia, että ei se kivaa pelata siinä vaiheessa, kun rupeaa 4-5 maalia olemaan ero, mutta että, toinen jakso oli tietysti aika ilosta hyökkäyspeliä siinä vaiheessa, kun peli ratkesi ja se oli tietysti pojat pääsi nauttimaan tänään ja kiva, että tuli aika leveällä rintamalla, tuli onnistumisia hyökkäyssuuntaan, että ei pelkästään Jarille. Tauolla puhuttiin Rafan kanssa tässä Litmasen mukaan tulosta ja kyllähän tämä näyttää nyt siltä, että Rafa rupeaa paukuttaa maaleja. Kiitos Litmasen jatkossakin. Joo, maaginen vaikutus, että jos hän istuu vaihtopenkillä, se vaikuttaa Rafuun, että se teki 2 maalia ekalla jaksolla, että se on ihan positiivista, jos näin on. No, muutama sana tähän loppuun vielä, mitä Järin pelistä sanot? No kyllä, tuossa 35 minuuttia meni hyvin ja vähän lopussa kylkikramppi häiritsi pelaamista, mutta hyvä. Tietysti tuossa oli aika väliä pelata tuossa vaiheessa, kun peli rupesi repeämään. Että tietysti hän pääsi itse asiassa oikein hyvään peliin hänen kannalta niin kuin ottamaan ne ensi minuutit ja sillä tavalla oli kiva tilaa löytyä, mutta että jos käännetään, niin seuraavassa pelissä, kun kohdataan Inter, sit meitä mitataan vähän kovemmalla mittarilla. Tätä oli juuri kysymässä, eli ensi viikon sunnuntaina Urheilukanava TV-peli on kärki Inter ja lähdetään hakemaan varmaan voittoa. No tietysti siinä on nyt hyvä pihvi lautasella, ettei yhtä tappiota ja tietysti molemmilla on aika vakuuttavat voitot. En usko, että 8-1 on tulos kuitenkaan ensi sunnuntaina, mutta pistetään kovasti kampoon ja Inter on tietysti ollut aika vakuuttava. Alright, kiitoksia. Onneksi olkoon. Kiitos. Näillä fiiliksillä ei nyt ihan valtaisaa revittelyä, mutta tyytyväisen oloinen mies Ilkka Mäkelä. Korjataan Pepeä sen verran, että siis jo tämän viikon sunnuntaina on tuo seuraava TV-ottelumme poikkeuksellisesti Inter FC Lahti. Ja kuten näkyy, todella kovan luokan pelejä on ruudussa, mutta nyt siis jo tämän viikon sunnuntaina tämä seuraava kuninkaan esiintyminen ja jälleen tällä kanavalla. Tero, kiva on ollut täällä monena iltana näitä pelejä seurata ja studioita tehdä, mutta kyllä tämä oli aika poikkeuksellinen ilta tällä kaudella. Jos nyt loppuu jotenkin yhteen, niin mitä huonoa tästä illasta ja mitä hyvää? No, huonoja asioita voidaan hakea tietysti, että KuPSille
imee noita maaleja tuohon tahtiin, että tota, niin se on iso määrä. Ja sitten tulee nimenomaan puolustuksessa niitä henkilökohtaisia virheitä, lipsahduksia tai joittain joukkue niin kuin pelaa hyvin, mutta se ailahtelevaisuus se on nimenomaan yleensä jumbojengien ongelma ja tota, siitä joukkueen päästävän ero. Neljässä viime pelissä nyt tämä mukaan lukien 16 maalia omiin. Nyssäsellä on ihmettelemistä. Entä sitten hyvät asiat, Jari Litmanen, no, tietenkin. Ehdottomasti jo, että oli kyllä huikea hieno katsoa maestroa tuossa noin tosi toimissa taas ja nimenomaan Veikkausliigassa. Et käsittämätöntä plusset niin kuin mestaruustaistelun kannalta, niin kyllä mun mielestä koko Lahden joukkueen esiintyminen. Toisella puolella pallollinen pelaaminen, mutta tota, niin kokonaisuudessaan mun mielestä Lahti voitti hyvin kaksinkamppailuita. Ja joo, pääpalloja esimerkiksi todella paljon verrattuna. Joo, kyllä, ja kakkospalloja. Et tota, niin mun mielestä Lahti kokonaisuudessaan ja Litmasen paluu, niin kyllä ne oli tosi hienoja. Et oli ehdottomasti paras matsi, mitä ollaan nähty kyllä tota, niin tällä kaudella täällä näin. Mä oon myös erittäin tyytyväinen sun panokseen tänään, Tero. Ei sama hommaakin. Mä jäin sulle yhden pystyyn vielä. Joo, kyllä tietysti tarkoitat. Kiitoksia tästä illasta. Joo, kiitos. Hyvät katsojat, mennään katsomaan vielä tämän ottelun herkkupalat. Niitä todellakin riittää. Meidän puolesta moi moi.